Nyt voimme aloittaa. Avaan webinaarin, eli haluan teille ensin näyttää yhden videon. Eli omasta puolestani haluan toivottaa teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tähän Kuurojen liiton järjestämään webinaariin. Meidän aiheena on tiedonsaanti viittomakielellä. Minä olen Netta Keskilevijoki ja työskentelen Kuurojen liitossa, eli toimin tässä 2-tuntisen webinaarin juontajana. Todella hienoa, että pääsemme koolle nyt tämän tärkeän aiheen äärelle. Meillä on 3 aihetta ja ne vaikuttavat todella paljon meidän kuurojen arkeen. Voimme tässä nyt yhdessä pohtia, miten näitä asioita voisi parantaa ja hieman korjata. Eli onko se meidän viittomakielisten vastuulla? Ei, kyllä se on myös palvelun tarjoajien vastuulla. Eli yhteisvastuullisesti meidän täytyisi tehdä töitä kohti tavoitetta ja ajaa näitä asioita yhdessä. Vuonna 2020 Kuurojen liitto suoritti strategian kiertueen ympäri Suomen. Kävimme kuurojen yhdistyksillä tapaamassa yhdistysväkeä. Ja pohdimme, mitä suomalaisessa yhteiskunnassa on hyvin, mikä ei vielä toimi, mitä ongelmia on. Ja tältä kiertueelta kerättiin materiaalia ja luotiin Kuurojen liiton strategia 5 vuodeksi, eli 2021 aina vuoteen 2025 asti. Kuurojen liiton strategisia tavoitteita on 5, ja ensimmäinen niistä on tiedonsaanti viittomakielellä. Eli todella tärkeä aihe meillä tässä webinaarissa siis käsillä. YK:n vammaisten ihmisoikeussopimus. Siellä on mainintaa myöskin tiedonsaannista artiklassa 21. Eli sehän on selkeä ihmisoikeuskysymys, että ihminen pääsee tiedon äärelle. Oli sitten kyseessä kuuro tai kuuleva ihminen, se on jokaisen oikeus. Oikeus etsiä tietoa, oikeus saada tietoa ja oikeus välittää tietoa. Viittomakielisten palvelut kuuluvat tähän kokonaisuuteen. Meillä on oikeus etsiä niistä tietoa, välittää niistä tietoa myös. Vuosi 2023 on meneillään. On hyvä pysähtyä pohtimaan, mikä on tilanne tällä hetkellä. Miksi meistä viittomakielisistä tuntuu, että nämä asiat eivät vielä toteudu täysimääräisesti? Ja mitä me voisimme tälle asialle tehdä? Tiedonsaanti. Terminähän on hyvin laaja ja sisältää hyvin paljon erilaisia asioita. Tänä iltana keskitymme 3 teemaan, jotka hyvin vahvasti vaikuttavat meidän viittomakielisten elämään. Ensimmäinen niistä on Yleisradion viittomakieliset palvelut. Ja meillä on täältä saavutettavuus vastaava Ylestä Minna Pöntys alustamassa tätä teemaa. Toisena aiheena on tekstipuhelinpalvelu eli TPP. Ja sieltä Vakka-Suomen puhelimesta liiketoiminnan johtaja Jyri Pouttu alustaa tästä aiheesta. Ja Kuurojen liiton erityisasiantuntija Marika Rönnberg
myös pitää puheenvuoron tähän aiheeseen liittyen. Siinä välissä pidämme pienen tauon ja kolmas aihe on hätäilmoitus viittomakielellä, eli 112 hätäilmoitus. Ja siitä on alustamassa projektipäällikkö Tuomas Sola. Ja meillä on näistä kolmesta aiheesta tosiaan puhujat. Ja ihan lopuksi meillä on luvassa yhteenveto, jonka pitää Kureliiton toiminnanjohtaja Markku Jokinen. Eli hän vetää yhteen tämän illan aiheet ja keskustelut. Ja miten tästä lähdetään etenemään, kun meillä on kolme aihetta? Niin aina aiheen alussa saamme viittomakielisten kommenttipuheenvuorot heiltä, jotka käyttävät näitä palveluja. Katsotaan ensin videot heiltä ja sitten meille tulee luennoitsija alustamaan aiheesta ja sitten aina jokaisen osion jälkeen on aikaa keskustelulle. Eli te, viittomakielinen yhteisö, nyt on oikea aika pyytää puheenvuoroa, esittää ajatuksia, kommentteja, eli jokaisen aiheen jälkeen näissä väleissä on mahdollisuus keskustella. Ja miten sitten saat puheenvuoron? Eli chatin kautta. Chattiin voit kirjoittaa puheenvuoropyyntö tai lyhyemmin PVP. Eli laittakaa chattiin PVP ja kun keskustelu on sopivassa kohdassa, annamme täältä puheenvuoroja, jolloin saat sitten kommentoida tai kysyä. Eli chat on koko tämän webinaarin ajan auki. Sinne saa kirjoitella kommentteja ja kysymyksiä. Ja meillä on täällä Kuurelliiton johtaja Laura Pajunen, joka koordinoi tätä chattia, niin hän seuraa sitä koko webinaarin ajan ja näkee sieltä kommentteja ja puheenvuoropyyntöjä. Jos käy niin, että teillä on jotain teknisiä ongelmia, meillä on täällä myös Zoom-emäntä Heidi Koivisto-Robertson istuu täällä samassa huoneessa kanssani. Eli chattiin voitte kirjoittaa myös, ja chatista löytyy myös Heidin puhelinnumeron, eli voitte myös lähettää hänelle viestiä, jos teillä on teknisiä ongelmia. Eli onhan se siellä chatissa, Laura. Kyllä. Eli on paljon asioita, jotka eivät vielä ole meille tasa-arvoisesti saavutettavissa. Joudumme vielä tekemään paljon työtä liittyen tiedon saantiin ja tiedon jakamisen oikeuksien toteuttamiseen. Ja tietenkin me haluamme tasa-arvoa tähän asiaan. Myös TV:tä. TV:ssä haluamme nähdä omaa kieltämme. Myös haluamme vuorokauden ympäri mahdollisuuden hälyttää apua, jos tarvitsemme. Suurin osa ihmisistä ajattelee, että nämä ovat ihan itsestään selviä, mutta meille viittomakielisille näin asia ei vielä tänä päivänä ole. Virka-aikana 8-4 ei ole huolen häivää, mutta sitten siitä 4 jälkeen, iltaisin, öisin, viikonloppuisin, jos tapahtuu joku hätätilanne, kuka meitä auttaa? Ja minkä takia tilanne on näin huono? Miksi viittomakieli aina sivuutetaan? Pitää muistaa, että me olemme myös ihmisiä, meidät täytyy muistaa, että nämä asiat todella vaikuttavat meidän arkeen ratkaisevasti. Eli mikä on näissä se prioriteetti? Onko se säästö vai ihmiset? No niin, tässä oli illan pohdintoja, eli tiedonsaanti, kommunikaatio, turvallisuus ovat tärkeitä asioita. Toivotaan, että tulee paljon esille ajatuksia, ehkä jopa uusia ideoita ja sitä kautta motivaatiota. Nyt katsotaan ensimmäisen aiheen videot, eli kokemusasiantuntijat, asiakkaat, jotka käyttävät Ylen palveluja. Olkaa hyvät. Katson aina viittomakieliset uutiset sekä Mikaela ja Tomas ohjelman. Ja jos en ehdi katsoa niitä suorana, katson ne sitten Areenasta. Käytän viittomakielisiä palveluja, koska viittomakieli on äidinkieleni. Viittomakielisissä uutisissa käsitellään myös vain kuuroja koskevia aiheita, joita ei muissa uutisissa käsitellä. Yksi tärkeä juttu on hätätilannetiedotukset.
joissa tulkin pitäisi aina olla paikalla. Oli kyse sitten valtion asioihin, onnettomuuksiin tai rikoksiin liittyvistä asioista, tiedotustilaisuuksista pitäisi aina olla tulkki paikalla. Tiedottamisen tulee olla tasa-arvoista eikä syrjivää. Siitä minä en pidä. Viittomakielisiä palveluita pitäisi kyllä kehittää parempaan suuntaan. Moi, olen Arttu ja olen täällä kertomassa teille kokemuksistani viittomakielisiin palveluihin liittyen kahdesta eri näkökulmasta. Yksilön näkökulmasta olen kahden pienen lapsen isä ja maahanmuuttajataustaisen ihmisen puoliso. Työn näkökulmasta olen puolestaan Humakin tulkkikoulutuksen lehtori. Perheeni kanssa olemme katsoneet enimmäkseen ajankohtaisia, tulkattuja tiedotteita suorina lähetyksinä, kuten esimerkiksi koronainfoja sekä muita valtion tiedotteita, jotka on tulkattu viittomakielelle. Olemme katsoneet myös Mikaela ja Toomas-ohjelmaa. Linnanjuhlia, Ukrainan tukikonsertin sekä muita tulkattuja ohjelmia. Ylen viittomakielisiä uutisia en juurikaan katso, mutta seuraan kuitenkin heidän somekanaviaan. Jos jotain erikoisempaa sattuu, katson myös uutiset ja luonnollisesti pienten lasten isänä lastenohjelmiakin. Tulee katsottua paljon enemmän. Työni puolesta hyödynnän paljonkin Ylen tuottamaa materiaalia opetuksessa tai kotitehtävien muodossa, jolloin tulkkiopiskelijat katsovat videoita viittomakielelle tulkatuista tilaisuuksista kehittyäkseen tulevassa ammatissaan. Lastenohjelmien osalta tarjonta on mahtavaa. Vanhempi 2,5-vuotias lapseni on katsonut viittomakielisiä ohjelmia koko ikänsä ja näin ollen altistunut viittomakielelle myös muuta kautta kuin vain meidän vanhempien tai kavereidensa kautta, mikä on hyvin tärkeää. Lapseni ovat kuulevia, joten kun telkkarissa on äänet päällä, altistuvat he sekä puhutulle että viitotulle kielelle ja oppivat molempia yhtäaikaisesti. Voimme myös ottaa äänet pois telkkarista, jolloin viittomisen oppiminen mahdollistuu. Ylen viittomakieliset palvelut ovat yksi tärkeä osa lastemme kielellistä kasvatusta. Entä missä olisi vielä kehittämisen varaa? Tulkattuja suoria lähetyksiä voisi näyttää enemmän televisiosta Areenan sijasta, koska sen myötä televisio-ohjelmista tulisi saavutettavampia. Tämä edistäisi myös viittomakielen näkyvyyttä, minkä myötä ihmiset tottuisivat viittomakielen osana luonnollista kieliympäristöään. Olen saanut tuntemattomilta ihmisiltä paljon palautetta siitä, kuinka he ovat nähneet viittomakieltä telkkarissa. Tämä on herättänyt ihmisten mielenkiinnon viittomakieltä kohtaan, mikä puolestaan edistää kielitietoisuutta, ja se on tärkeä juttu. Viittomakielistä lastenohjelmaa voisi olla enemmän, ja viittomakielelle tulkattuja puolestaan vähemmän, koska se edistäisi lasten viittomakielisen identiteetin kehitystä. Jokunen tulkattu lastenohjelma siellä täällä on ihan ok, mutta viittomakielisten ohjelmien tarjontaa voisi lisätä. Sellainen idea minulla on, että esimerkiksi maanantaista perjantaihin näytettävän pikkukakkoseen voisi näyttää vaikkapa kerran viikossa viittomakielisen juontajan vetämänä puhetulkkauksen kerran. Näin lapset ympäri Suomen tottuisivat näkemään viittomakieltä ja pitämään sitä luonnollisena osana yhteiskuntamme kieliympäristöä. Tämä olisi myös positiivista vaikuttamistyötä. Lopuksi haluaisin vielä kiittää Yleä sen tarjoamista viittomakielisistä palveluista. Niistä on ollut paljon iloa niin perheelleni kuin myös itselleni ja myös työni näkökulmasta. Haluan vielä korostaa Ylen viittomakielisten palveluiden tärkeyttä, koska kaikkia ohjelmia, mikä on välillä osoittanut ongelmaksi maahanmuuttajataustaisesti, hänellä olisi. Vaikka kielitaitoni ja luetun ymmärtäminen sekä kirjoittaminen ovatkin vahvalla pohjalla, nautin aina eniten viittomakielisten ohjelmien katsomisesta. Kiitos! No niin, nyt näemme kokemuspuheenvuorot.
Ja seuraavaksi annan puheenvuoron Ylen Minna Pöntykselle. Ole hyvä, Minna. Kiitokset. Nyt näkyy myös kuva. Hei, hauska olla täällä Kurenliiton webinaarissa ja nähdä näin paljon ihmisiä linjoilla ja huomata, että Ylen asiat myös kiinnostavat. Kiitos paljon näistä aloituspuheenvuoroista. Paljon oli samaa, josta aion seuraavaksi teille kertoa. Mun nimeni tosiaan on Minna Pöntys ja työskentelen Ylellä saavutettavuusvastaavana. Mun tausta Ylellä on hyvin pitkä. Olen työskennellyt Ylellä yli 20 vuotta. Ensin ohjelmatekstittäjänä, kymmenisen vuotta tekstitin ohjelmia ja sitten toimin ohjelmatekstitysporukan esihenkilönä 8 vuotta. Ja nyt olen vuodesta 2019 alkaen työskennellyt saavutettavuusvastaavana. Ja tämä tarkoittaa tämä saavutettavuusvastaavan työ tällaista laajempaa yhtiötasoa, ylempi tasosta, tämmöistä yhtiötasosta strategista työtä, jossa yritän varmistaa kaikilta osin, että yleläiset ottavat monenlaisia ja erilaisia tarpeita huomioon, kun sisältöjä ja palveluita rakennetaan, muun muassa viittomakieltä. Jaan nyt tässä ruutua, eli laitan esitykseni päälle. Näkyy toivottavasti teille kaikille sinne ensimmäinen dia, jossa on viittomakielisiä tapaamassa yleläisiä. Kerron kohta tästä tapahtumasta teille kaikille vähän enemmän, mutta aloitan tällaisesta ajatuksesta. Arttu tuossa sanoi, että Ylen palvelut ovat hänelle tärkeitä ja voin sanoa vastaukseksi Artulle, että Arttu ja kaikki muutkin ovat myös Ylelle tärkeitä. Eli meillä on Yle-lain antama tehtävä, joka määrittelee sitä, että meidän täytyy tuoda monipuolinen ja kattava julkisen palvelun televisio- ja radio-ohjelmisto kaikkien suomalaisten saataville yhtäläisin ehdoin. Meidän tulee tukea yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa ja kulttuurista moninaisuutta, huolehtia ohjelmatarjonnasta vähemmistö- ja erityisryhmille, ja meidän täytyy tuottaa palveluja monella eri kielellä, lain mukaan suomen ja ruotsin lisäksi saamen ja romanin ja viittomakielellä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me haluamme palvella suomalaisia asuinpaikasta ja varallisuudesta, iästä, sukupuolesta tai muusta tekijästä riippumatta. Tämä kaikki on täsmennetty tällaiseen meidän strategiseen lauseeseen, että Yle on kaikille yhteinen. Me palvelemme kaikkia suomalaisia, mutta Ylen täytyy olla myös jokaiselle oma. Se, että se tuntuu kaikista siltä, että juuri minä saan Yleltä palvelua. Mitä sitten tarkoittaa käytännössä tämä jokaiselle oma? Meitä on suuri määrä suomalaisia, joilla on erilaisia tarpeita, ja me tehdään tutkimusta Ylessä siitä, että mitä erilaiset suomalaiset ja suomalaiset julkiselta palvelulta ja Yleltä odottavat. Ja yksi osa meidän tutkimuksia on myös yhdenvertaisuus ja monimuotoisuus ja saavutettavuus ja niihin liittyvät erilaiset tekijät. Me teemme laajoja tutkimuksia, jotta me saamme tietää, mitä tarkoittaa tämä jokaiselle oma. Me tutkimme koko väestöä ja näissä otetaan kuulo- ja näkövammaiset huomioon. Tänä keväänä esimerkiksi on varmaan moni teistäkin saanut vastata Ylen median tilatutkimuksiin, jossa meitä muun muassa Kuurojen liitto paljon auttoi löytämään vastaajia. Samoin me teemme pienempiä kohderyhmä tai täsmällisempiä kohderyhmätutkimuksia. Me olemme tutkineet maahanmuuttajataustaisia nuoria median käyttäjinä, viittomakielisiä nuoria median käyttäjinä,
Toisaalta tutkimme senioreita digipalveluiden käyttäjinä tai ylipäätänsä heidän yleissuhdettaan. Ja me tehdään suoraan palvelukehitystä yhdessä asiakkaiden kanssa. Me olemme näkövammaisten kanssa tutkineet, onko uudistunut Yle-fontti tai uutisten ilmeuudistus sellainen, joka varmasti ottaa huomioon myös sen, että ei näe hyvin. Tai suomea opiskelevat maahanmuuttajat ja afaatikot auttoivat selkouutisten nettisivujen kehityksessä. Sitten meillä oli keväällä Kuurojen liiton ja viittomakielisten, Kuurojen liiton Yleen tuomien viittomakielisten kanssa tarkastelu viittomakielisistä, meidän viittomakielisistä palveluistamme, keskustelutilaisuus, josta tuo ensimmäisen dian kuva oli. Ja sitten meillä toimii Yle Raati, joka on saavutettavuuden kokemusasiantuntijaryhmä. Kokoontuu 2 kertaa vuodessa. Tämä kuva tässä dialla, jossa istutaan pitkän pöydän ääressä, on nyt noin kuukausi sitten otettu Yle Raadin tapaamisesta, jossa Yle Raatilaiset keskustelivat Areenan ja Yle Tunnuksen kehittäjien kanssa me Ylen palveluiden kirjautuneesta käytöstä. Millaisia toiveita siihen liittyy, mitä pitäisi ottaa huomioon ja kuinka se olisi parempi. Mutta tässä mun omassa alustuksessani haluan keskittyä nyt erityisesti tähän meidän viime kevään liiton kanssa tekemään viime keväiseen keskustelutapahtumaan ja kertoa, mitä meille Ylessä tästä keskustelusta jäi käteen ja miten pystymme, mitä kuulimme, mitä opimme ja mitä olemme tehneet sen jälkeen viittomakielisen palvelun parantamiseksi. Keskustelutilaisuus tässä kuva kyseisestä keskustelutilaisuudesta. Ja tilaisuudella tavoiteltiin sitä, että saisimme yhteistä ymmärrystä siitä, miten Yle voisi palvella viittomakielisiä entistä paremmin, jotta meille Yleen tulisi tietoa suoraan viittomakielisiltä itseltään. Me myös halusimme lisätä viittomakielisten osallisuutta Ylen eli julkisen palvelun median kehittämiseen, löytää tilaisuuden ja väylän kertoa suoraan, mitä toivotaan. Ja halusimme myös lisätä ymmärrystä ja avoimuutta Yleä ja Ylen päätöksentekoprosesseja kohtaan. Meillä oli 13 viittomakielistä tähän keskusteluun osallistumassa ja 6 yleläistä eri puolilta meidän yhtiötä. Meillä oli tapahtumatuotannosta henkilö, lastentuotannoista tuottaja, uutissisältöjen ammattilainen sekä niin sanotuista luovista sisällöistä, joka tarkoittaa muita kuin urheiluja, uutissisältöjä. Meillä oli Svenska Ylen edustaja ja sitten Yle Areenan suunnittelija. Ja me keskustelimme siitä, millaisia kokemuksia Ylen viittomakielinen palvelu on herättänyt ja mikä parantaisi, mitä voisimme tehdä enemmän, mikä parantaisi tätä kokemusta. Me saimme tässä tapahtumassa kiitoksia ja saimme tietää, että miksi viittomakielinen media on tärkeää. Tässä Netta jo alussa sekä alustuksessa tuli monia näitä tietoja esiin ja nämä kaikki asiat ovat teille viittomakielisille hyvin, hyvin itsestään selviä, mutta haluan nostaa ne vielä tässä esiin, jotta myös kaikille täällä olijoille näkyy, että mitä viittomakieliset ja mitä Kuurojen liitto, millaista viestiä Yleen on tuotu. Meille kerrottiin, että viittomakielinen media on tärkeää, jotta saadaan tietoa omalla äidinkielellä. Turvallisuuden tunne ja kokemus turvallisuudesta on hyvin merkittävä osa tässä. Viittomakielisten tulee nähdä erilaisia kielimalleja ja viittojia, aivan niin kuin kuulevat erilaisia kielimalleja ja tapoja käyttää kieltä. Tärkeää on myös se, että tulkkauksen kautta viittomakieliset pystyvät osallistumaan valtaväestön kulttuuriin. Tärkeää on saada lähtökohtaisesti viittomakielistä sisältöä, mutta tulkkaus välittää myös valtaväestön kulttuuriin. Ja niin kuin äskeisessä Artun puheenvuorossa
keskeistä on se, että myös suuri yleisö saisi tutustua viittomakieleen ja näkisi viittomakielistä kulttuuria, jotta viittomakielen kulttuuri tulisi kaikille tutuksi. Yle sai kiitoksia ajankohtaistiedotuksesta viittomakielellä, viittomakielisistä uutisista, UMK eli Uuden musiikin kilpailun viittomakielisestä lähetyksestä viime keväänä, Kioskin viittomakielisestä toimittajasta, Svenska Ylelle annettiin kiitosta Tittaen saaga tuotannosta, Yle Areena nostettiin yhdeksi merkittäväksi tekijäksi ja Ylen viittomakielinen tulkkaus koettiin laadukkaaksi. Tämä oli tosi mukava kuulla näitä kiitoksia, koska tässä dialla, jonka nyt teille näytän, näkyy tuntimääräisesti se, mitä olemme viime vuosina tehneet. Eli tässä on pylväinä Ylen viittomakielisen palvelumäärät vuositasolla, ja niin kuin näette, määrät ovat hyvin paljon lisääntyneet menneinä vuosina, ja viittomakielistä palvelua pyritään parantamaan viittomakielen merkitystä ja tärkeyttä yritetään kaikin tavoin Ylessä ja meidän yhtiössä ja tuotannoissa edistää. Mutta vaikka pylväät näyttävät hienosti suuntaavan määrällisesti isompiin lukuihin, ei se tietenkään tarkoita sitä, että voitaisiin jäädä lepäämään laakereilla, vaan kyllä meidän pitää myöskin parantaa palvelua. Ja tässä keväisessä keskustelutilaisuudessa kuulimmekin, meille esitettiin toiveita. Yleensä viittomakielisen sen sisällön toivottiin olevan monipuolisempaa kuin mitä se tällä hetkellä, tai toivotaan olevan monipuolisempaa kuin mitä se tällä hetkellä on. Erityisesti Yleltä toivotaan nuorten sisältöjä. Nuoret viittomakieliset kokevat olevansa väliinputoajia, joille ei ole minkäännäköistä sisältöä tarjolla. Mutta sisältöjä myös muista ohjelmaluokista toivottiin. Nyt Ylellä on vahva uutis- ja lastenohjelmapainotus. Sisältöjä toivotaan myös suomenruotsalaisella viittomakielellä. Viittomakielen laatuun ja viittomakielisen palvelun tekniseen toteutukseen pyydettiin kiinnittämään huomiota. Pohdittiin ja meille kerrottiin, että viittoja ilman tulkkiruutua olisi paras, tai se, että tulkki olisi suoraan esiintyjän vieressä osana ohjelmaa. Myös tulkkiruudun koon säätämistä on meiltä toivottu. Viittomakielisten osallisuuden ja näkyvyyden kehittämistä Ylen tuotannoissa toivotaan myös. Jos Yle tekee viittomakielisiä toteutuksia tai tapahtumia, toiveena on, että työryhmä olisi kokonaan viittomakielinen. Ja ylipäätänsä kuurojen viittomakielisten ammattilaisten osallistumista tuotantoihin toivotaan. Ja keskustelutilaisuudessa pohdittiin myös, että voisiko ohjelmissa olla hahmoina esimerkiksi draamassa viittomakielisiä nykyistä enemmän. Ihan missä draamassa tahansa. Viittomakielisen sisällön löydettävyyttä ja käytettävyyttä Yle Areenassa olisi syytä myös parantaa. Tämä viitottujen sisältöjen löytyminen Yle Areenassa on hankalaa ja siihen toivotaan parannusta ja käytettävyysasiat myös nousivat esiin. Kannustan tässä kohtaa kovasti käyttämään Areenaa kirjautuneena eli Yle-tunnuksen avulla. Se helpottaa löydettävyyttä ja muun muassa kun ohjelmia voi merkitä suosikeiksi ja se muutenkin parantaa itselle sopivamman sisällön löytymistä, mutta muunkinlaista parantamista tietysti kaivataan. Ja sitten tietenkin ohjelmatekstitykset ovat yksi elementti, joka kehittämistä toivotaan edelleen. Ohjelmatekstityksiä on parannettu ja lisätty menneinä vuosina erittäin paljon, mutta urheilun tekstitystä toivottiin myös.
Miten me sitten yleensä työskennellään viittomakielisen palvelun parissa tällä hetkellä? Me kehitämme sisältöjä. Me pilotoimme erilaisia uusia ja uudenlaisia viittomakielisiä sisältöjä. Meillä lastenohjelmapuolella neuvotellaan lastenohjelmasarjasta, jonka kaikki tekijät olisivat kuuro- ja viittomakielisiä. Meidän lastenohjelmissa erityisesti Pikkukakkosessa esiintyjien joukkoon on otettu uusia tekijöitä, jotka tuovat tullessaan uutta osaamista. Ja myös tehdään Svenska Ylen puolella suomenruotsalaisen viittomakielisen keskusteluohjelman pilottia. Pohdimme ja selvitämme siis uudenlaisia sisältöjä. Myöskin viittomakielisen sisällön näkyvyyttä Areenassa parannetaan parhaillaan. Viittomakielinen sisältöhän on tällainen, siihenhän on olemassa tällainen koontinäkymä, joka sekin on ollut hankalasti löydettävissä, mutta Areenassa tehdään töitä asian eteen. Meillä tehdään teknistä kehitystä, pohditaan uudenlaisia tulkkausvaihtoehtoja. Uutistuotannossa selvitellään, voitaisiinko saada sellaista teknistä toteutusta, jossa tästä ahtaasta tulkkiluukusta päästäisiin eroon ja tulkki olisi suoran kuvan päällä. Ja myös muunlaisia visuaalisia ratkaisuja pohditaan, jotka tukisivat sisältöä ja ymmärtämistä ja saavutettavuutta. Työtapoja ja sisäisiä prosesseja uudistetaan Ylessä. Svenska Ylellä tehdään etäviittomatulkkauskokeiluja suomenruotsalaisella viittomakielellä. Sellaisia, että tulkki pystyisi tulkkaamaan suoraa TV-lähetystä vaikkapa suoraan kotoaan. Vielä se ei ole mahdollista, mutta sitä selvitään. Tästä on paljon iloa siksi, että Suomi on pitkä maa. Ja me seuraamme myös uusia teknologisia kehityssuuntauksia. Maailmalla puhutaan paljon viittomakielisen palvelun toteuttamisesta avattarien eli animaatiohahmojen kautta. Japanin yleisradioyhtiö on tässä pitkällä. Me seuraamme aktiivisesti tätä keskustelua ja tarkastelemme näitä teknologioita, mitä maailmalla tapahtuu. Samalla tavalla kuin me seurataan muutakin teknologista kehitystä yleensä, niin myös viittomakieleen liittyy. Ja sitten erittäin keskeinen osa on tiedon lisääminen Ylessä. Tässä on lause tässä dialla, että on tärkeää olla kontaktissa erityisryhmiin. Tämä lisää ymmärrystä, vaikka tulokset joskus näkyisivät pidemmälläkin aikavälillä. Tämä viesti tuli Areenasta, jossa oltiin hyvin tyytyväisiä siihen, että tavattiin viittomakielisiä ja suoraan saatiin viestiä, mitä pitäisi tehdä paremmin. Eli viestin vieminen on yksi erittäin tärkeä osa viittomakielisen palvelun kehittämistä yleensä. Tässäpä minun osuuteni. Ja mieluusti kuulisin kysymyksiä. On helpompi keskustella, kun jutellaan. Ja vaihdetaan ajatuksia. Kiitoksia, Minna. Tuolla chatissa on jo tullutkin kysymyksiä ja kommentteja. Ja poimin sieltä muutamia, eli viiton sieltä muutamia kysymyksiä, jotka on sinulle. Ensimmäinen kommentti liittyi Artun kokemuspuheenvuoroon, jossa hän toivoi, että ei olisi pelkästään viittomakieliset ohjelmat Areenassa, vaan se, että ihan suorassa TV-lähetyksessä. Niin se on ihan totta, että myöskin seniorikansalaiset, heillä voi olla vaikeampi käyttää tekniikkaa, ja he eivät välttämättä sitä Yle Areenan tekniikkaa osaa käyttää, niin siksi olisi helpompi, että se siellä TV:ssä olisi se tulkkaus valmiina. Tällainen kommentti. Sitten toinen kommentti, jossa on sitten muutama liittynytkin, eli urheilu. Ja se on se kysymys siitä, että todella kaivataan ja halutaan niitä, että urheiluruudussa olisi tekstitys. Ja ihmetellään, että miksi näin ei ole. Kun urheiluruutu juhli 60-vuotista taivaltaan, niin tässä kysytään, että milloin me saamme urheiluruutuun tekstityksen. Osaatko vastata? Valitettavasti en osaa vastata. En pysty kertomaan, milloin urheiluruutuun saadaan tekstitys. Tämä oli teema, joka tosiaan tuli myös
kevään keskustelussa hyvin vahvasti esille. Ja täällä huomaan, että chatissa on esimerkiksi kysely, että miksi A-studion suora lähetys voi olla tekstitetty tai on tekstitetty, mutta urheiluruutu ei ole. Niin tähän liittyy hyvin, hyvin vahvasti budjettiasiat. Ja tilanne on se, että urheiluruutu varmasti tulee olemaan ensimmäisiä seuraavia suuria satsauksia, joihin tekstitys saadaan, mutta meidän pitää priorisoida tällä hetkellä se, että me täytämme lain. A-studio on lain mukaan tekstitettävä. Urheiluruutu valitettavasti ei ole. Ja sen takia meidän täytyy laittaa meidän urheiluun tekstityksiin käyttämät resurssit siihen, niin ihmisresurssit kuin raharesurssitkin, siihen, että me saamme tekstitettyä kaikki ne ohjelmat, jotka laki meiltä velvoittaa. Urheiluruudun haluamme tekstittää ja tiedämme, että sitä kaivataan, mutta se vaatii meiltä prosessien kehittämistä edelleen ja se tulee joka ikinen päivä ja siihen pitää olla aina ihminen tekemässä. Me teemme ihmisvoimin tällä hetkellä tekstityksiä, eli meidän pitää löytää siihen tekijät. Vaikka urheiluruutu on lyhyt ohjelma, 5 minuuttia, 10 minuuttia, mä en tiedä kuinka pitkä se minäkin päivänä on, mutta se vaatii esivalmistelua, tekstitys vaatii aina esivalmistelua, sitten on se lähetys, ja siinä samassa hetkessä menee uutiset, menee A-studio, menee muitakin lähetyksiä, niin meillä on kaikkien tekstittäjien kädet sidottu nimenomaan näihin muihin lähetyksiin, ja meillä ei ole yhtään sellaista irtotekstittäjää tällä hetkellä, joka pystyisi urheiluruutuun vielä siinä tekstittämään, mutta meillä on tämä toive on kyllä meillä tiedossa, ja mikäli vaan pystytään, ja kyllä pystytäänkin jossain kohtaa se laittamaan, mutta valitettavasti en voi tietää, että minkä. Toivottavasti nopeammin myöhemmin. Se on mun henkilökohtainen. Aivan. Eli tärkeää, että kuitenkin teillä tämä toive on tiedossa, kun se yhteisöstä vahvasti nousee. Sitä odotetaan kovasti. Milloin me näemme sen päivän, kun urheiluruudussa on tekstitys? Sitten juhlitaan kaikki yhdessä, kun niin tapahtuu. Kyllä. Varmasti. Sitten toinen kysymys ohjelmatekstityksistä, eli kenelle siitä saa antaa palautetta? Ylelle kannattaa antaa palautetta meidän asiakaspalveluun. Asiakaspalvelu@yle.fi. On mikä tahansa asia, mihin Ylelle haluaa antaa palvelua, niin antaa meidän viralliseen asiakaspalveluun. Ja syy siinä, että ei kannata lähettää, mä saan itse välillä viestejä ja vastailenkin niitä, mutta se, että palaute menee suoraan meidän asiakaspalveluun, johtaa siihen, että nämä kaikki palautteet jäävät niin sanotusti kirjoihin ja kansiin. Eli ne pistetään niin kuin talteen ja meidän asiakaspalautteen käsittelijät kyllä löytävät sitten Ylestä ne oikeat henkilöt vastaamaan siitä tuota palvelusta ja lähettävät ne sitten oikeille henkilöille, jotka ohjelmatekstityksestä vastaavat, mutta asiakaspalveluun kannattaa palautteet lähettää. Aivan. Hyvä. Okei. Eli puheenvuoropyyntö tähän väliin. Siellä on Johan Hedren. Eli ole hyvä, saat puheenvuoron tähän väliin. Joo, kiitoksia tästä suomenruotsalaisesta viittomakielestä vielä. Ja täällä på svenska, man funderar på hela den här stora helheten, Yle som helhet. I fjol var det 49 timmar teckenspråkigt program, 49. Men om man funderar sen på finlandssvenska sidan, så hur många timmar syns det där? Jag vet att det har blivit en del som har blivit tolkade. Och sen, ja, det finns liksom inte så väldigt mycket där, så jag funderar, hur ska man kunna lyfta upp de siffrorna? Om jag jämför med Sverige, situationen där, samma år så hade det varit program för 1464 timmar, som är då dels tolkat program
också sånt som har sänts i TV, liksom allting tillsammans. Så jag funderar hur vi skulle kunna lyfta upp mängderna för det finlandssvenska teckenspråksutbudet. Hyvä kysymys ja samalla tavalla kun suomalaista viittomakielistä sisältöä lisätään, niin meillä on yleensä tavoite myös lisätä suomen ruotsalaista viittomakielistä sisältöä. Suomen ruotsalainen viittomakieli on, tiedämme hyvin, on uhanalainen kieli ja puhujia ja käyttäjiä on hyvin vähän, mikä tarkoittaa myös, että esimerkiksi tulkkeja on aika vähän. Ja erityisesti Svenska Ylen puolella tehdään kaikenlaisia uusia kokeiluita ja pyritään eri tavoin kehittämään sitä, että saataisiin enemmän suomen ruotsalaisella viittomakielellä palvelua myös tällaisessa Suomen kokoisessa maassa, jossa tulkit saattavat olla muualla kuin vaikkapa Helsingissä, jossa sitten on jonkunlaista tuotantoa tai jossa ohjelmia tehdään tai jossain muulla alueella, muissa meidän toimituksissa, jossa sisältöjä tehdään. Eli siinä tarvitaan tietenkin resursseja, mutta myös kaikenlaista muunlaista kehittämistä ja työpöydillä on myös suomen ruotsalaisen viittomakielen kehittäminen ja määrien lisääminen, mitä kysyitkin. Joo, valitettavasti on pakko keskeyttää, koska kello käy, mutta tässä vaiheessa haluan kiittää Minna sinua. Ja jos voit vielä silmäillä tuota chattia, siellä on vielä kysymyksiä sinulle, jos voit vastailla suoraan sinne. Hei, kiitoksia. Kiitoksia paljon Minnalle. Kiitos. Sitten seuraavaan aiheeseen. Eli seuraava aihe. Eli keskustellahan näistä aiheista voisi vaikka kuinka ja paljon, mutta me yritämme mahduttaa nämä kaikki kolme aihetta tähän webinaariin. Siirrymme seuraavaan aiheeseen, tekstipuhelinpalveluun eli TPP:hen. Eli ensin näytän taas viittomakielisten puheenvuorot, joilla on kokemuksia tämän palvelun käytöstä. Katsotaan video. Olen käyttänyt tekstipuhelupalvelua TPP:tä jo 30 vuoden ajan. Käytän palvelua arkielämän asioiden hoitamiseen, kuten lääkäriajan varaamiseen, tavarapalautuksiin, tapahtumavarauksiin tai muihin omaan arkeeni tai työhöni liittyvien tilanteiden selvittämiseen. Suosin TPP:tä tulkkipalvelun sijasta, koska kirjoittamalla pystyn ilmaisemaan asiani tietyllä tavalla sekä näkemään, kuka minulle vastaa. Ja millaista kieltä ja millaisia sananvalintoja hän käyttää. Kirjoitetussa muodossa näitä seikkoja on helpompi havainnoida kuin tulkin välityksellä. TPP:n aukioloaikoja voisi pidentää nykyisestä, joka on siis 8-4 joka arkipäivä. Palvelun tulisi olla saatavilla myös iltaisin ja viikonloppuisin. Viikonloppuaukiolo mahdollistaisi esimerkiksi lääkärille soittamisen. Tarvitsen TPP:tä, koska haluan olla tasaveroisessa asemassa kuulevien kanssa. Sen suhteen, että myös minulla on mahdollisuus soittaa milloin tahansa, mistä vaan asiasta. Se, milloin saan hoitaa omaa arkeani näitä asioita, riippuu paljon siitä, miten nämä on käytössä. Minulla oli aikoinaan tekstipuhelinlaite, jolla soitin koulun jälkeen vanhemmille. Kertoakseni, että olen nyt kotona ja miten koulupäiväni oli sujunut. Hoidan palvelun kautta kaikki omat asiani, kuten kauppatilaukset ja muun yhteydenpidon kauppojen kanssa, jos tulee jotain kysyttävää. TPP:n käyttäminen on minulle helpompaa, eikä tavallisenkaan puhelun aikana näe toisen kasvoja. Voin vain soittaa ja esittää asiani kirjoittamalla.
Se, että TPP on tekstipohjainen palvelu, auttaa sekä minua että langan toisessa päässä olevaa valikoimaan oikeat sanat kuhunkin tilanteeseen, eikä tulkkausvirheitä pääse tapahtumaan. Palvelu mahdollistaa myös suoran yhteyden toiseen ihmiseen ilman välikäsiä, mikä helpottaa asioiden hoitamista. TPP voisi olla auki myös lauantaisin sekä vähän pidempään arkena, koska en välttämättä ehdi soittaa palveluun työpäivän aikana. Myös palvelun käyttöliittymässä ja mobiiliversiossa olisi kehittämisen varaa. Myös palvelun TPP:lle on edelleen tarvetta, koska sen avulla voin hoitaa omia asioitani ilman muiden apua. Toivottavasti palvelu saa jatkoa. Eli siirrytään TPP-aiheeseen. Ja unohdin tästä muutaman teknisen asian mainita. Jos käytätte Zoomia tietokoneella, niin siellä on puhuja ja tulkki rinnakkain, niin siihen väliin tulee valikko, josta saatte sitä kuvakokoa muutettua. Eli voitte muuttaa sitä isommaksi tai pienemmäksi, niin halutessanne. Jos käytätte tätä kännykällä, niin sieltä saa sitten puhujan näkyviin ja sitten selaamalla hieman saa tulkitkin sieltä näkyviin. Eli pieni tekninen asia tähän väliin. Mutta nyt jatketaan TPP-aiheen parissa. Ja seuraavaksi annan puheenvuoron Vakka-Suomen puhelimen edustajalle Jyri Poutulle. Ole hyvä. Nyt ei kuulu, Jyri, sinun ääni. Eli nyt ei valitettavasti Jyri sinun äänesi kuulu lainkaan. Eli siellä mikrofonia pitäisi varmaan siitä näytöltä painaa. Kuuluuko nyt mahdollisesti paremmin? Halo? Juu, ilmeisesti. Kyllä, nyt kuuluu hyvin. Nyt Ole kuuluu. Hyvä jatkamaan. No niin. Nyt se ääni katosi jälleen valitettavasti. Ei kuulu mitään tänne meille päin. Selvä, kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. No onhan merkillistä. No yritetäänpäs tässä Nyt ei jälleen kuulu mitään. Ihmeellistä. Nyt kuuluu taas. Joo, nyt oikeastaan tuo näytön jako on seuraava, että mä saisin täältä jaettua tämän oman esitykseni. Näkyykö? Ei vissiin näy. Ei näy. Me voidaan Joo. Täältä jakaa näyttö. No jaappa sinä näyttö sieltä, niin ei. Joku kömmelys varmaan minusta itsestäni kiinni, mutta niin. No niin, kiitoksia, joo. Mennään vaan seuraavaan kalvoon suoraan. No niin. Me ollaan täällä Vakka-Suomen puhelimessa tuotettu tuota tekstipuhelinpalvelua vuodesta 2009 alkaen, eli palvelun historiahan on sinänsä jonkun verran pitempi, mutta me nyt ollaan tätä tehty sitten 14 vuotta nyt tällä hetkellä, ja palveluhan mahdollistaa kuulorajoitteisten kommunikoinnin tämmöisen erillisen tekstipuhelimen ja internetin välityksellä kuulevien kanssa, ja myös sitten kuulevien kommunikoinnin kuulorajoitteisten kanssa.
Ja tämä palvelu on ollut nykyiseltä nimeltään STEAn rahoittamalla mana, ja päätökset näistä rahoituksen jatkamisesta ollaan tehty aina vuosittain. Eli semmoista varsinaista jatkumoa ja pitkäjänteisyyttä ainakaan nyt viime vuosina tämän palvelun tuottamiseen ei sinällään ollut. Ja niinpä meillä tälläkin hetkellä tämän palvelun rahoitus on voimassa tämän vuoden loppuun, ja nythän ollaan sitten keskusteltu siitä, että josko sitä vielä voitaisiin jatkaa. Se, mikä on ollut haasteellista, että tämä rahoitus myös tälle palvelulle on ollut hyvin niukkaa, ja senpä vuoksi näitä palveluaikoja on sitten matkan varrella merkittävästikin jouduttu rajoittamaan. Ja sitten toinen ehkä yhtä tärkeä asia on se, että ei ole myöskään ollut erityisesti varaa kehittää tätä palvelua lähinnä noiden alustan ja ominaisuuksien suhteen. Mennään eteenpäin. Itse tästä palvelusta, niin tänä päivänä sitä palvelua tarjotaan 3 kielellä, suomi, ruotsi ja englanti. Ja meillä siellä ne välittäjät, jotka tässä palvelussa näitä moderoi näitä keskusteluja, niin heitä sitoo vaitiolovelvollisuus, eikä myöskään puheluita tallenneta tässä palvelussa. Tänä päivänä julkinen sektori ei tuota täysin samanlaista palvelua. Esimerkiksi Kelan tulkkauspalveluihin sisältyvä etäpalvelu on tarjolla vain suomalaisella viittomakielellä ja tämmöisen tulkkauspalvelupäätöksen perusteella, ja nythän heillä on kirjoitustulkkaus pilottivaiheessa. Tämä TPP-palvelu ei vaadi ajanvarausta, vaan puhelu voi soittaa tarpeen mukaan tuossa aukioloajan puitteissa. Ja tällä hetkellä tämä palvelu palvelee maanantaista perjantaihin kello 8-20, mutta kuten tuossa on tullut näitä palautteita, niin tarve edelleen olisi olemassa myös ympärivuorokautiselle palvelulle, mistä meilläkin aikanaan on lähdetty tätä palvelua tuottamaan. Ja niin kuin tosiaan, niin silloin kun palveluaikoja rajoitetaan, niin se osalta toki sitten vaikuttaa noissa volyymiin laskevasti. Nettikäytössä tämä palvelu vaatii rekisteröitymisen siihen palveluun ja sen jälkeen kirjautumisen. Ja tosiaan palvelun käyttö on mahdollista tietokoneen, kännykän ja tabletin kanssa. Ja niin kuin tuolla alustuspuheenvuorovideossakin todettiin, niin aika ajoin sitten tulee toki sitten se haasteita näiden erilaisten käyttöjärjestelmän muutosten jälkeen yhteensopivuuden kautta ja kanssa. Ja niitä nyt yleensä sitten tällä tekstipuhelinpalvelussa pyritään myös ratkomaan. Puheluita oli viime vuonna noin vajaa 5000 kappaletta, ja niiden keskipituus oli noin 13 minuuttia. Eli tuossa vähän näitä tunnuslukuja, mutta tuolla myöhemmin näkyy, kun katsotaan, niin vähän sitä palvelun volyymien kehitystä. Mennäänkö eteenpäin? Minkälaisia palautteita meille on tullut asiakkailta, niin on se, että se on välttämätön tällainen palvelu esimerkiksi, jos soitetaan eläinlääkäriin, asunnon välittäjille, isännöitsijöille, ravintolaan, autohuoltoon ja niin poispäin ja muihin tahoihin, joissa se yhteys edellyttää äänipuhelua kuulevan kanssa. Vaikka chat-palvelut yleistyy kovaa vauhtia, niin kaikilla yrityksillä tätä ei ole edelleenkään tarjota, ja niin kuin tiedämme, niin sähköposti ei ole välttämättä se kaikista nopein ja parasta asiakaskokemusta tarjoava kanava, eikä edes kaikkiin tilanteisiin sovi. TPP antaa mahdollisuuden hoitaa asioita itsenäisesti ja silloin, kun itselle sopii, aivan kuten kuulevatkin pystyvät sen tekemään. Ja sitten monesti kuulee, että ei ole mukava turvautua kuulevien ystävien tai naapureiden apuun, eikä se aina ole edes mahdollista. Jotkut kokee, ja aika monikin kokee sen, että aukioloaikojen supistaminen on rajoittanut elämää, koska tärkeä osa saavutettavuudesta on kadonnut. Et esimerkiksi jos teet vuorotyötä, niin heidän pitäisi päästä hoitamaan asioitaan myös
iltaisin ja viikonloppuisin. Mennään eteenpäin. Tämmöisiä ajatuksia meidän puolelta on tähän hieman koottu, niin tekstipuhelin on ainoa asiakkaalle maksuton palvelu, joka takaa yhdenvertaisen mahdollisuuden kuurolle, huonokuuloiselle, kuuroutuneelle, kuulonäkövammaiselle, puhevammaiselle sekä kehitysvammaiselle hoitaa itsenäisesti puheluja työpaikalla viranomaisten suuntaan, olla yhteydessä kuuleviin sukulaisiin ja ystäviin ja sitten eri palveluntuottajiin. Ja tämä palveluhan ei edellytä vammaispäätöstä oikeutta tukipalveluihin. Tarve esteettömän ympärivuorokautisen puhelinpalvelun olemassaololle, se on todettu meillä oikeastaan joka vuosi toistuvissa asiakaskyselyistä, mutta tosiaan tuo budjetti nyt ei valitettavasti sitä ole antanut mahdollisuutta, että me ollaan jouduttu kesken budjettikaudenkin rajoittamaan näitä palvelun aukioloaikoja juurikin siitä, että joudumme aika tarkasti Kuurojen liiton kanssa seuraamaan sitä budjetin toteutumista kuukausitasolla, että mihinkä meillä on sitten loppuvuodesta mahdollisuuksia, ettei budjetteja ylitetä. Tekstipuhelinpalvelu turvaa itsenäisen elämänhallinnan ja tosiaan kattaa sellaiset osa-alueet, joita yhteiskunnassa ei voi tällä hetkellä hoitaa sähköpostitse tai digitaalisen yhteiskunnan tarjoamilla muilla ratkaisuilla. Ja osalle digiratkaisujen käyttö on mahdotonta puuttuvien taitojen tai laitteiden vuoksi. Tuossa on oikeastaan tämä kehitys, eli yksi semmoinen selitys tälle trendille on myös se, että totta kai syntyy näitä uusia tapoja kommunikoida digipalveluja, kuten erilaiset sosiaalisen median kanavat, chat-palvelut ja niin poispäin. Ja semmoinen vanha perinteinen tekstipuhelinlaite on nyt niin kuin katoamassa vielä tämänkin vuoden aikana. Siitä on tiedotettu, mutta tuossa niin kuin oikeastaan nämä kuvat kertoo siitä, että tänä vuonna tähän mennessä niin internetkontakteja on otettu reilu 3000, lankapuhelinverkon kautta on tullut 250 kontaktia, tekstipuhelimella niitä on ollut 500, eli me tullaan tänä vuonna päätymään, tuossa on luku 3800, voi vähän heikosti näkyä tälle vuodelle, mutta todennäköisesti aika lähelle tuota viime vuotista lukemaa. Mutta jos ajatellaan sitten niin kuin tasavertaisuus versus kustannukset, niin aina voi miettiä sitten, että mitä tasavertaisuus saisi maksaa ja mitä pitäisi maksaa, mutta ainakin on itselleni syntynyt sellainen käsitys, että STEA pikkusen laskee niin kuin sitä määrärahaa per otettu kontakti, ja sehän ei ole kovin edullinen näin tällä tavalla laskien. Jos puhutaan niin kuin palvelun jatkamisesta, niin tosiaan se sellainen vanhin tekstipuhelin jää nyt pois käytöstä vielä ennen joulua. Ja se johtuu aika pitkälti siitä, että tuo tietoliikenneverkko, televerkko, se on muuttunut internetpohjaiseksi, eikä näitä vanhoja analogisia laitteiden toimintaa kyetä enää varmistamaan. Onneksi mekin ollaan saatu kontakti kaikkiin tekstipuhelin käyttäjiin he ovat sitten tekemässä muutosta sitten uudempaan teknologiaan tai keksimään muita keinoja. Miten nyt meillä Vakka-Suomen puhelimessa, niin me ollaan valmistauduttu tuottamaan tätä palvelua vielä ensi vuoden, mikäli se rahoitus palvelun tuottamiseksi saadaan, ja ainoa vaan, että kustannukset nousee, että mehän olemme tässä Kuurojen liiton kanssa hyvässä yhteisymmärryksessä kyllä niin kuin säädetty sitä budjettia ja myös ei pelkästään siten, että palveluaikoja kavennetaan, vaan me ollaan myös kyllä niin kuin itse tultu hinnoittelussa alaspäin, mutta nyt tässä on jo takana useita vuosia, kun esimerkiksi tämä tekninen tuotantoalusta
kumppani niin on myös joustanut ja nyt tulee semmoinen paikka, että niitä lisenssimaksuja korotetaan. Mutta tällä hetkellä tilanne on oikeastaan semmoinen, että kun nämä palveluvolyymit pienenee, niin se on johtanut siihen, että itse asiassa ne alustakustannukset niin ylittää näiden kontaktien kustannukset ja aletaan olla niin kuin tietyllä tavalla siinä pisteessä, että tätä pitäisi niin kuin pystyä tätä palvelua toteuttamaan tällaisena niin kuin isompana kokonaisuutena, että useampien tällaisten palvelualustojen käyttö eri tarpeisiin niin ei ole välttämättä Suomen kokoisessa maailmassa mielekästä. Ja on se myös meidän näkökulmasta se, että ne tuottovaatimukset, mitkä meilläkin on, niin ei ne enää näillä volyymeilla ja tällä budjetilla täyty. Että tästähän on jonkun verran benchmarking-tietoa, vähän tuorettakin siitä, että miten muissa Pohjoismaissa, niin juuri sain tuolta meidän alustatoimittajalta tietoa, että esimerkiksi nyt Tanskassa niin näiden palvelujen tuottaminen on nyt valtiovaroilla taattu tuonne 2029 loppuun ja Ruotsissakin kuulemma on ainakin 2027 loppupuolelle ja mahdollisesti pari optiovuotta, että ne menis suurin piirtein käsikynkkää Ruotsi ja Tanska tuonne 20-luvun loppuulle, mutta että me täällä Suomessa nyt ainakin näillä näkymin vielä, ellei sitä rahoitusta jotain kanavaa kautta saada niin kuin tuotettua, niin loppu on suhteellisen lähellä. Mutta tämä oikeastaan meiltä täältä Vakka-Suomen puhelimelta ja ihan mielelläni vastaan kysymyksiin. Kiitokset, Jyri. Kiitos tästä puheenvuorosta. Eli heti suoraan pyytäisin Marikaa jatkamaan vielä oman puheenvuoronsa verran, ja sitten mennään kysymyksiin ja kommentteihin sen jälkeen. Sopiiko näin? Sopii. Kiitos. Eli sosiaali- ja terveysministeriön työryhmän työstä kerron teille. Eli tammikuussa perustettiin työryhmä pohtimaan tekstipuhelipalvelun tulevaisuutta. Ja me yhteensä 4 ministeriötä oli tässä, Kela ja 6 vammaisjärjestöä yhdessä pohtimassa. Eli 5 kuukauden ajan tämä työryhmä toimi. Tehtiin loppuyhteenveto, joka sisälsi 5 ehdotusta. Eli nykypalvelu pitäisi turvata vielä 2 vuodeksi, eli 2024-2025. Ja yleinen viestintä ja asiointi pitäisi olla esteettömyyttä, niin sitä pitäisi seurata tässä samalla. Kuitenkin sehän on viranomaisten vastuulla turvata suomeksi ja ruotsiksi asioiminen ja tiedonsaanti. Ja se pitäisi saada yhdenvertaiseksi kaikille ja esteettömäksi. Ja tämä on siis viranomaisten vastuulla, mutta on palvelun tuottajia, jotka tekevät esimerkiksi ohjelmistoja, laitteita ja sovelluksia. Ja niitä kehitettäessä niihin pitäisi myös saada esteettömiä ratkaisuja. Tätä pitäisi edistää. Esimerkiksi kuurosokeille pistennäyttö. Sen pitäisi toimia näiden ohjelmistojen ja sovellusten kanssa. Tämä on tavoite numero 2. 3. on siirtyvä kausi, jossa pitäisi tarjota tietoa käytettäväksi, eli miten palvelua pitäisi kehittää, mitä vaihtoehtoja on mahdollisesti tulossa käyttöön, eli tätä tietoa pitäisi välittää, ja se on tärkeää. Sitten 4. tavoitteena olisi eli tätä nykypalvelua arvioita ja ohjata, kuka nyt käyttävät tekstipuhelinpalvelua, ja pohtia sitten näitä uusia tekniikoita, että kattaako se nämä uudet vaihtoehdot sen nykyisen tekstipuhelinpalvelun tarpeen. Ja että kaikki yksilöt saisivat tarvitsemansa palvelua.
että se voi olla tekstipuhelinpalvelua ei sitten tulevaisuudessa ole eikä sitä voi käyttää, niin mitä olisi niitä uusia vaihtoehtoja siihen tilalle? Tai kaikki eivät osaa käyttää näitä uusia ratkaisuja. Myöskin Kelan etäpalvelu. Siellähän viittomakielellä mahdollisuus soittaa ja asioida. Esimerkiksi päiväkotiin voi olla yhteydessä, että lapsi on sairas. Se voi tehdä Kelan etäpalvelun kautta. Ja toissapäivänä Kela aloitti kirjoitustulkkauksen etäpalveluna. Se on aina tiistaisin, keskiviikkoisin ja torstaisin 3 tuntia auki. Eli se on hieman vastaava kuin tekstipuhelinpalvelu. Eli tämä on nyt pilottijakso, joka kestää 6 kuukautta, ja sen jälkeen on tarkoitus arvioida sen tuloksia ja pohtia jatkoa sille. Tämä tulevaisuustyöryhmä myös teki erikseen joka hyvinvointialueelle kannanoton, että kaikki palvelut pitäisi toteuttaa saavutettavalla tavalla. Esimerkiksi takaisin soittopalvelu ei sitä ole, pitäisi olla muita vaihtoehtoja siihen rinnalle. Eli tällainen työryhmän raportti oli kokonaisuudessaan. Eli TPP-osion alustukset oli siinä. Huomaan, että chatissa on jo kysymyksiä ja kommentteja, ja Jyri on sinne jo vastaillutkin chatin puolelle. Siellä oli esimerkiksi kysymys, kun etätulkkausta ennen oli tekstipuhelinpalvelu jo käytössä, niin paljonko silloin sillä oli käyttöä, ja miten etätulkkauksen käyttöönotto vaikutti tähän käyttäjämääriin? Ja Jyri on tähän vastannut. Eli vuonna 2009 tekstipuhelinvälitystä oli 10 000, 15 kappaletta, ja sitten jos verrataan vuoteen 2022, niin vain 572, eli 10 000:sta 500, eli siinä on hyvin iso ero, eli todella paljon laskua käyttäjämäärissä, niin tietenkin syynä on huonot aukioloajat. Eihän sitä voi käyttää sitten niin paljon kuin tarvetta mahdollisesti olisi, kun se ei ole auki. Eli sitten osa tietenkin käyttää myöskin mieluummin viittomakieltä, eli käyttää sitten niitä palveluita mieluummin kuin tekstiä. Mutta sitten vielä kysymyksiä. Moni on kysynyt vähän samaa aihetta. Eli kun TPP-palvelu on nyt supistanut aukioloaikoja ja rahoituksen pienenemisen takia, niin kysymys tuolla on monessa, että mistä syystä tämä rahoitus on pienentynyt ja mitä sille voitaisiin tehdä? No, minä voin vastata. Eli Kuureen liitossahan on haettu rahaa STEAlta. Ja se on aina vuosittain yritetty saada siihen hieman lisää, mutta aina ei ole saatu enempää rahoitusta STEAlta. Ja niin kuin Jyri meille äsken kertoi, niin tämä alustalla on, se sisältää omat kustannukset ja nekin ovat nousseet. Ja meidän avustus ei tahdo riittää kattamaan näitä nousseita kustannuksia. Niin ollaan mietitty ratkaisuja, että esimerkiksi marras-joulukuussa pistettäisiin palvelu kokonaan kiinni, vai voisiko parempi vaihtoehto hieman supistaa läpi vuoden, että kuitenkin sitten palvelu olisi saatavissa läpi vuoden. Ja tätä on pähkäilty ja pohdittu, ja päätettiin, että kuitenkin on parempi supistaa läpi vuoden näitä aikoja, mutta kuitenkin niin, että palvelu olisi käytössä vuoden läpi. Ja itse totta kai toivomme niin, että palvelu olisi käytössä 24/7. Ja tämä tulevaisuustyöryhmä, josta mainitsin siellä STM:n alla, me käytiin keskustelua siitä, että olisi joku palvelu ehdottomasti, pitäisi olla saatavilla ympäri vuorokauden. Mutta tietenkin tekstipuhelinpalvelu on jo hieman vanhanaikainen ja se aiheutti hieman vastustusta siellä STM:ssä. Ja päädyttiin kuitenkin sitten siihen, että Kuureen liitto yrittää tätä vielä
jatkaa ja yrittää pohtia ratkaisuja sitten. Ja ensi vuodellehan rahoitusta on haettu ja jälleen kerran sille myöskin korotusta. Katsotaan sitten, miten sen rahoituksen kanssa käy tällä kertaa. Ja jatkan vielä sitten, tuolla on Jyri kommentoinutkin chattiin jo tästä aukioloaikojen rajoituksesta, että se tietenkin myöskin, että ei johdu pelkästään käytön väheneminen siitä, vaan tämä väheneminen alkoi jo aikaisemmin, ennen kuin näitä aukioloaikoja supistettiin. Eli se on totta kai yksi syy, mutta ei ainoa syy. Ja Jyri on myös kommentoinut täällä, että rahoitus pitäisi tulla suoraan valtiolta, koska nämähän on veikkaustuloista ja nehän ovat pienenemässä, koska pelaaminen vähenee. Eli sitten tavallaan, kun STEA kuitenkin saa sieltä veikkausvoittovaroista rahansa, niin se pitäisi siirtää suoraan valtion budjettiin. Eli tämä yksi näkökulma, jota on pohdittu. Sitten meillä on puheenvuoro, pyyntö. Hannele Ilomäki, ole hyvä. Kiitoksia Anetta puheenvuorosta. Yksi asia, mikä minua oikeastaan hiukan hämmästytti, on tämä, että TPPn edustaja puhui yhdenvertaisuudesta. Ja tämähän totta kai on meidän tavoite, mutta se, että jos meillä on vain 8-20 auki, niin tämähän lyö sitä yhdenvertaisuus- ja tasa-arvotavoitetta kovasti korville. Ja toinen asia on tämä, että tämä ei ole sillä tavalla digitaalinen ratkaisu. Esimerkiksi me tiedetään, että nuorten osaaminen on erilaista ja on myös nuoria, jotka eivät täysin ole digimaailmassa ja myös ikäihmisiä. Me emme voi jättää pulaan ihmisiä, joilla ei ole digiosaamista. Erittäin hyvä esimerkki, mitä minulle tapahtui, siis ihan henkilökohtaisesti meidän perheellämme muutama päivä sitten. Olimme ostamassa toista autoa ja vakuutuksesta piti keskustella, mutta se oli ihan hirveän vaikeaa. Me ajattelimme, että tähän tarvitaan että tulkkia vai olisinko minä voinut sitten käyttää TPP:tä Chaplan kautta. Eli jotenkin se, että jos TPP olisi ollut silloin auki, se olisi ollut viikonloppuna saavutettava, nopea, olisin pystynyt itse hoitamaan vakuutuksen. Eli tuntuu, että näitä ongelmia tässä yhdenvertaisuudessa ja saavutettavuudessa ja esteettömyydessä on jotenkin koko ajan ja ne niin kuin kumuloituu ja ne rajoittaa elämää. Ja Traficomhan on sanonut, että esimerkiksi asia, he eivät suostu hoitamaan asioita, jos meillä on ammattitulkki ja minun poikani ei saa. Ja minä olisin kysynyt vain yhden pienen asian, jolla olisin voinut edistää, mutta siellä he eivät suostuneet minua palvelemaan, jos minulla ei ole ammatillisesti koulutettua tulkkia. Eli tuntuu, että näitä rajoituksia tulee niin kuin eri keinojakin yrittäessä vanhemmille, mutta myös nuorille. Kiitoksia. Kiitoksia. TPP-aihe valitettavasti alkaa myös aika loppua tämän osion kohdalta, mutta haluatko Marika tähän vastata jotakin? Marika vielä saa ihan pienen kommenttipuheenvuoron ja chatissa on vielä keskustelua, siellä Jyri ja Marika sitten vastailevat chatin puolella, jos haluatte vielä kysyä ja kommentoida, mutta nyt ihan viimeinen puheenvuoro tästä aiheesta. Aivan totta. Kuten sanottu, niin tarvetta tällaiselle puhelinpalvelulle on. Toivottavasti tekninen kehitys etenee ja tuo siihen ratkaisua, mutta riittääkö aika, jos meillä on vuosi tässä aikaa löytää jokin ratkaisu, en tiedä. Mutta yritetään totta kai ja katsotaan eteenpäin ja yritetään tehdä vaikuttamistyötä ja keskustellaan ministeriöiden kanssa edelleen tästä aiheesta. Tiedämme kyllä, että tarvetta tällaiselle ympärivuorokautiselle palvelulle olisi, ja toivottavasti sellainen ratkaisu tässä pian löydetään. Ja chattiin jo laitoinkin, että meille on tulossa tekstipuhelinpalveluun liittyvä asiakasraati ja asiakaskysely. Eli Kuureliiton sivuille se tullaan laittamaan sinne lisätietoa, niin seuratkaa meidän kanavia, noin marraskuun lopulla se tulee. Eli tulkaa mukaan paneeliin ja kyselyihin.
No niin, eli TPP herätti paljon keskustelua ja siellä voitte chatissa jatkaa keskustelua, mutta meillä olisi nyt tässä pieni tauko. Aikataulu on tässä kohtaa jo hieman perässä, eli yritetään nyt sitten pikkasen yli 7 venyttää tätä, koska nämä on tärkeitä aiheita ja tämä herättää paljon keskustelua. Mutta muutaman minuutin tauko, jatketaan 20 yli, eli 18.20. No niin, kello on 20 yli 6, jatketaan. Ja seuraava aihe on 112, viittomakielinen hätäpuhelu. Ja aloitetaan taas katsomalla viittomakielisten kokemuspuheenvuoroja, jotka ovat käyttäneet tätä palvelua. Moi. Ystäväni kaatui, eikä kyennyt kävelemään edes rollaattorin avulla. Joten meidän oli tilattava ambulanssi. Onneksi kännykässäni oli 112-sovellus. Avasin sovelluksen, näin vaan seinään tekstiä ja painoin ohita. Sitten avautui toinen sivu, jossa puhuttiin palveluehdoista, sen jälkeen tekstiä ja erilaisia kysymyksiä tuli vielä vaan lisää, kunnes löysin muut palvelut -kohdan, jota painamalla pääsin helpotuksekseni etätulkkauspalveluun. Sieltä vastattiin ja esitettiin paljon kysymyksiä. Jonkun aikaa kysymyksiä ja vastauksia vaihdeltuamme ambulanssi tuli paikalle ja veivät ystäväni sairaalaan. Palvelun huono puoli on se, että se on auki vain kello 8:00–16:00. Jos hätätilanne iskee yöllä, palvelu ei ole käytettävissä. Lisäksi suhtaudun hätätekstiviesteihin vähän varauksella, koska en voi tietää, milloin saan sieltä vastauksen. Ja jos toisessa päässä on jotain kysyttävää, menee viestittelyyn melko pitkää aikaa. Kasvokkain kommunikointi olisi parempi vaihtoehto myös siksi, että monen suomen kielen taito ei ole kovin hyvällä tasolla. Vaikka olen itsekin suomenkielinen, kommunikoin mieluummin viittomalla, koska se tekee kommunikoinnista helpompaa ja antaa minulle turvallisemman tunteen sen suhteen, että saan varmasti apua. Mitäs muuta vielä? Eipä mitään. Moi moi! Moro! Kerron teille tänään oman kokemukseni videopuhelusta hätäkeskukseen. Viime kesänä kohdalleni osui hyvä tilaisuus hyödyntää videopuhelua. Koska sitä ennen en ollut koskaan tarvinnut palvelua. Tilanne oli siis sellainen, että vaimoni oli ajamassa kehä ykkösellä. Ja hän näki tieltä ulos ajaneen pakettiauton, jonka kuljettaja vaikutti sekavalta. Tietenkään hän ei nähnyt kovassa vauhdissa, oliko kyse kenties kolarista vai mitä. Eikä olisi myöskään voinut hypätä ulos autosta ja mennä auttamaan, koska hänellä oli lapset mukana. Hän siis ajoi ohi ja lähetti minulle tekstarin, jossa hän pyysi minua soittamaan hätäkeskukseen ja kertomaan heille tilanteen. Olin vaan, että okei, tässähän on hyvä tilaisuus testata palvelun toimivuutta. Satuin muutenkin olemaan juuri kahvitauolla töistäni, joten otin yhteyttä palveluun, josta tulkki sitten vastasi. Kerroin hänelle, kuka olin ja mitä oli tapahtunut ja missä. Minkä jälkeen tulkki totesi, että hän voi nyt soittaa hätäkeskukseen. Niin hän sitten teki, minkä jälkeen jouduin selittämään samat asiat uudestaan. Sitten sieltä hätäkeskuksesta kiitettiin ja sanottiin, että he menisivät tarkistamaan tilanteen. Olihan se vähän hassu tilanne, kun en oikein tiennyt, miten homma toimii. Ehkä voisi olla joku video, jossa opastetaan palvelun käyttöä.
Tai sitten tulkki voisi itse kertoa heti alkuun, miten homma toimii. Oli vähän outoa, kun tulkki vain tuijotti ruutua sen sijaan, että olisi tulkannut. Ja syy siihen selvisi vasta myöhemmin. Sellaisen pikkumuutoksen voisi tehdä. Mitäs sitten vielä? Palvelu voisi kehittää sillä, että se pidettäisiin auki kellon ympäri. On ihan tavallista, että kaikenlaista tapahtuu, kun ihmiset liikkuvat yöaikaan kaupungilla. Ja silloin soitetaan hätäkeskukseen. Sama tarve koskee meitä kuurojakin. Eihän se ole tasa-arvoista kohtelua, että me voisi soittaa apua yöaikaan. Siinäpä se. Kiitos. Eli siinä oli kokemuspuheenvuorot ja seuraavaksi pyydän viittomakielisen hätäpuheluprojektin päällikön Tuomas Solan kertomaan meille tästä enemmän. Eli millainen on viittomakielinen hätäilmoitus? Ole hyvä, Tuomas. Kiitos. Nyt huomaan, että kuvani on kovin pimeä, mutta kuuluuko ääni? Kuuluu, hienoa. Hyvä. Hei vaan kaikille minunkin puolestani oikein hyvää iltaa. Tuossa tuli äsken käyttäjiltä hyviä puheenvuoroja viittomakielisen hätäilmoituksen tekemisestä. Ja ne kertovat ihan siitä arjesta myöskin, pieni mitä hetki. Sitten me koemme. Odota, Tuomas, ihan pieni hetki, kun sinun kuvaa ei nyt näy meille, niin onko mahdollista, että avaat kameran? Se näkyi hetken tuossa, mutta katsotaan, näkyykö se nyt uudestaan. Näkyykö nyt? Kyllä, hyvä, kiitoksia. Hyvä. No niin, pelkään, että kamera haluaa koko ajan karata tuosta näkyviltä. Nyt se näyttää ainakin hetken pysyvän hyvä. Pistän sen päälle uudestaan sitten taas, jos ei pyöri. Mutta tässä kohtaa voisin pyytää Marikaa jakamaan esimerkiksi minun esitystäni. Luulen, että minulla on sama ongelma kuin Jyrillä, että en saa tuota näkymään tuota PowerPoint-esitystä. Onnistuuko tämä? Onnistuu. Hetkinen. Kiitos. Noin, hyvä. Eli minun esitykseni teemana on hätäkeskustulkkauskokeilun kokemuksia vuodelta 2021-2023, eli tähän kuluvaan vuoteen asti. Ja lyhyesti ensin, miten kokeilu on lähtenyt käyntiin ja syntynyt. Näköjään tuo mun videoni ei vaan suostu pysymään päällä. Ihan pieni hetki, katson, onko siinä jotakin. Koitetaan noin. Nyt ehkä näkyy. Ehkä ei. Ei se näy. No, kuitenkin. Niin kaksi projekti, tai oikeastaan kokeilu lähti alkusyöksen vuonna 2017, jolloin alettiin miettimään, että miten tämmöistä pilottikokeilua voitaisiin toteuttaa vammaisten tulkkausvon laajentamiseksi eräisiin viranomaispalveluihin. Ja projektin tarkoituksena on selvittää, miten suomalaisen viittomakielen tulkkauksen soveltuvuus on näihin muihin viranomaispalveluihin ja erityisesti hätäkeskuskontaktien osalta. Voi laittaa seuraavan. Ja Kela lähti tätä viemään eteenpäin ja projektin sidosryhminä olivat jo siitä alkaen sisäministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö, hätäkeskuslaitos ja Kuurojen liitto. Tätä kyselyä tehtiin laajasti eri kuulovammaisjärjestöille ja muillekin järjestöille ja kysyttiin mielipiteitä siitä, että minkälainen palvelu mahdollisesti pitäisi olla, miten se pitäisi toteuttaa. Ja niitä sitten lähdettiin toteuttamaan ja Kuurojen liitto sitten valikoitui tähän yhteistyökumppaniksi ja sidosryhmäkumppaniksi. Mennään vaan eteenpäin. Projektin seuranta ja käyttäjäpalautteet, eli
tätä tulkkauksen toteutumista, miten se on sitten tuossa hätäkeskuskanavassa toiminut, niin on seurattu aktiivisesti koko projektin ajan. Ja käyttäjän palautetta, eli asiakkailta, tulkeilta ja hätäkeskuslaitokselta on kerätty koko projektin ajan. Ja tätä palautetta tai saatua palautetta sitten pystytään hyödyntämään tuon projektin johtopäätösten kokoamiseen. Tämä kokeilu on ollut ensisijaisesti tekniikan kokeilua, ja tavoitteena on ollut kansalaisten yhdenvertaisuuden edistäminen ja oman äidinkielen käyttö palveluissa, jossa sitä ei perinteisesti ole ollut. Samoin tavoitteena yhteiskunnan toimintojen monipuolistuminen koskemaan myös ei-puhuttuja kieliä. Ja etäpalveluna annettavan viittomakielen tulkkauksen soveltuvuuden arviointi viranomaistoimintaan. Tässä tapauksessa oli sitten, aloitus oli nimenomaan hätäkeskuslaitos. Sen verran projektiin tehtiin aloitusvaiheessa jo rajauksia, että siinä toimittiin, koska toimittajana tai palvelun tuottajana tässä tapauksessa on ollut Kela, niin palvelus toimitaan Kelan käytössä olevalla etäpalveluohjelmistolla. Tämä on ollut meille itsellemmekin vähän haasteellinen, koska meidän käytössä siis on ollut puhelinpalvelukontaktijärjestelmä, joka ei teknisesti ole mikään kauhean edistynyt. Tällä hetkelläkin meillä on uusi järjestelmä on kilpailutuksessa, mutta tätä on toteutettu vanhalla järjestelmällä. Samoin, koska kyseessä on kokeilu, niin tämä palveluaika on ollut kokeilun aikana 8-16, eli virka-aikaan. Ja vielä kolmas rajaus, eli palvelua tarjotaan vain suomalaisella viittomakielellä. Eli tämmöisellä rajauksella lähdettiin sitten liikkeelle. No, miten tässä on sitten edetty? Suunnitteluvaihe käynnistyy vuonna 2017, projektityö käynnistyy vuonna 2018, ja ensimmäiset tulkkirekrytoinnit tehtiin vuonna 2021. Näette, että tuossa on muutamankin vuoden väli tuossa, jolloin sitten selvitettiin tekniikkamurheita ja muun muassa sitä, että saadaan kaikkien kännykkämallien kuva näkymään 112 sovelluksen kautta. Kun tulkit saatiin rekrytoitua, niin hätäkeskuslaitoksen kanssa yhdessä seurasi tulkkien koulutus, jolloin tulkit sai hätäkeskuslaitoksesta koulutus siihen, että minkälaista on hätäkeskuspäivystäjän työ, minkälaisia tilanteita siellä voi tulla vastaan ja miten tavallaan myöskin sitä arkea ruvetaan, mikä on sen hätäkeskuspäivystäjän rutiini, jota tässä käyttäjäesimerkissäkin tuli, että kysyttiin kaikenlaista, niin muun muassa niitä käytiin sitten läpi, että miten tämä näkyy sitten siinä arjessa, kun tulkki aloittaa sitten sen kontaktin sen asiakkaan kanssa ja ottaa yhteyttä hätäkeskuslaitokseen. Ja kokeilu päästiin viimein aloittamaan kesäkuussa 2021, ja ensimmäisiä kokemuksia sitten kerättiin sitä puoli vuotta, jonka jälkeen sitten kokeilua jatkettiin seuraavalle vuodelle, ja sitten vuosi 2023 kokeilun piti jo päättyä, kunnes sitten hätäkeskus järjesti erillisen lisärahoituksen tämän kokeilun jatkamiselle. Ja nyt elämme sitten vuoden 2023 loppuun, jolloin tämä erillisrahoitus on päättymässä hätäkeskuslaitoksen osalta. Se, että miten tässä sitten jatkon osalta mennään, niin se on aika lailla sitten ministeriöiden, eli erityisesti sisäministeriön budjettityysten varassa, ja se sitten tässä selviää varmaan ihan lähiaikoina, eli miten tuon kokeilun kanssa sitten jatketaan. Mutta tähän matkan varrelle mahtui myöskin sitten tämmöisiä laajentamissuunnitelmia, eli vuonna 2008 suunniteltiin myöskin sitä kokeilua hyödyntöistä myös muihin kuin hätäkeskuskontakteihin. Ja silloisen maailman ajan mukaan, niin koska tämä kokeilu alun perin sijoittui tuonne Turun seudulle, niin siinä otettiin yhteistyökumppaniksi Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiri ja Turun kaupungin sosiaalipäivystys. Mutta koronapandemia, niin kuin monet muutkin asiat, niin muutti myöskin nämä suunnitelmat. Eli keväällä 2020 näiden toimijoiden resurssit kohdistuvat sitten täysin terveysongelma ja sen lieveilmiöiden hoitamiseen. Vuonna 2021 poliisiammattikorkeakoulu ehdotti kokeilun laajentamista myös poliisin kenttäpartioiden käyttöön sen samanlaisen 112-sovelluksen avulla. Sitä valmisteltiin aika pitkälle ja poliisille tiedotettiin sitten tämän palvelun käytöstä ja siitä, että Kela vastaa tulkkauksesta, että poliisin ei oikeastaan tarvitse muuta kuin sitten ottaa yhteyttä näiden kenttäpartioiden sen sovelluksen kautta meihin. Mutta yhtä
ainuttakaan kontaktia koko kokeilujakson aikana ei ole tähän päivään mennessä tullut. Eli toisin sanoen poliisi ei ottanut sitä sitten lopullisesti käyttöön. Joo, sitten tuosta. Sitten kokosin tähän hiukan tilastoja palvelun käytöstä. Tuossa näkyy vuodet ylhäällä ja sitten kontaktien määrä. Eli 2020-2021 noin 6,5 kontaktia, ja sitten 2022 noin 800 kontaktia. Ja nyt tämä kuluva vuosi aina viime maanantaihin asti niin 627 kappaletta kontaktia. Ja siinä alariville näette hätäkeskuksen ohjatut kontaktit, joista on vuosittain noin 10-20. Eli kaikista näistä kontakteista niin sinne hätäkeskuslaitokseen on ohjattu sitten loppujen lopuksi vain tuo 10-20 per vuosi. Mistä tämä sitten johtuu? No, tämä johtuu oikeastaan siitä, että niitä kokeilupuheluja on tullut todella paljon. On niin sanottuja perinteisiä taskupuheluja, mutta on sitten ihan myöskin sitä, että kokeillaan, että miten palvelu toimii. Ja meidän tulkit sitten tietysti niihin jokaiseen kontaktiin vastaavat, mutta sitten kun kyse on kokeilusta, niin usein sitten niin käy, että käyttäjät sitten lyövät luurin korvaan ja lopettavat puhelun tai sitten kertovat, että kyseessä oli vain testisoitto. Eli näitä lopullisesti tuonne hätäkeskuslaitokseen ohjautuvia kontakteja on ollut sitten murto-osa niistä kontakteista, mitä palveluun on otettu yhteyttä. Sitten semmoisia kokemuksia, mitä meille on kertynyt tämän hätäkeskuspalvelun käytöstä. Niin tuo äsken mainitsin, eli koesoittoja palveluun tehdään todella paljon. Ja semmoinen silmiinpistävä tai semmoinen merkille pantava ilmiö on, että kontaktia tehdään paljon tavallisen, eli Kelan ja Vatukeskuksen nykyisin käytössä on etäpalvelun kautta. Eli ei sen 112 sovelluksen kautta, vaan normaalisti tutulla tavalla etäpalvelun kautta, josta ne sitten ohjautuvat hätäkeskuskontaktikanavaan. Huono puoli tässä on se, että tuohon normaaliin etäpalvelukanavaan joutuu jonottamaan usein. Siellä on paljon muitakin käyttäjiä. Ja tämä hätäkeskuskanava on linja, joka on kokonaan erillinen siitä, eli siihen pääsee yleensä suoraan jonottamatta. Ja keskimäärin jonotusaika palvelussa onkin ollut noin 4 sekuntia siitä kontaktin kytkimisestä aina sitten siihen, että tulkki avaa yhteyden. Ja tuo etäpalvelun kautta on ihan luonnollistakin. Se perinteinen etäpalvelukanava on helppo, se on tuttu, se on helposti löydettävissä ja sitä kautta on tullut paljon kontakteja. Ja niin kuin tässä käyttäjäesimerkissä tuli hyvin esille, niin 112 mobiilipalvelussa palvelu löytyy vasta valikoiden takaa. Kaikille on varmaan tuttua 112-sovellus. Siinä löytyy heti etusivulta, löytyy ota yhteyttä -painike, mutta tämä sama ei toimikaan sitten viittomakielisen palvelun kautta, vaan se on vasta siellä alavalikoiden takana. Tätä yritimme Kelan puolesta myöskin tätä palvelua käyttöön tässä esittää, että se etusivu on se ainut ja oikea paikka. Mutta hätäkeskuslaitos sitten päätyi omassa kannassa siihen, että koska kyseessä on kokeilu, niin se halutaan vielä toistaiseksi pitää sitten hiukan syrjimmässä, että se ei aiheuta turhia kontakteja sitten kaikkien käyttäjien osalta. Ja myöskin omia havaintojamme on ollut paljon siinä, että sen 112-sovelluksen kautta otetut yhteydet teknisesti haastavia, erityisesti ensimmäistä kertaa yhteyttä otettaessa. Eli siinä käyttäjä harjoittelee sitä vasta, eli kamera-asetukset puhelimessa esimerkiksi eivät ole kytkettynä päällä, joka on usein johtanut sitten siihen, että meidän hätäkeskustulkki on sitten käynyt soittajan kanssa, yhteydenottajan kanssa keskustelua siitä, että miten yhteys avataan, miten videoyhteys avataan. Hyvä. Tuossa oli lyhyesti pähkinänkuoressa minun esitykseni, ja mielellään vastaan asiaa koskeviin kysymyksiin. Pistän taas videonkin, ei se suostu pysymään päällä. Nommin. Välillä sinut nähtiin, välillä ei, se oli tämmöinen on-off, mutta kuitenkin olit paikalla koko puheenvuoron ajan. Hei, kiitoksia tästä. Ja huomaan, että chattiin on tullut kysymyksiä ja kommentteja, niin viiton ne nyt tässä. Eli täällä pohditaan sitä, kun
Kelan kautta soitetaan sinne hätäkeskukseen, niin tavallaan voi olla, että tällä tulkilla ei ole hätäkeskuskoulutusta. Voi olla, että hän ei osaa varautua niihin hätätilanteisiin, mitä siellä on ehkä jotain järkyttävää materiaalia näkyvissä tai kauhea kriisitilanne. Niin miksi ei voi etsiä hätäkeskukseen töihin ihmisiä, jotka ovat viittomakielen taitoisia, jolloin he voisivat sitten vastata suoraan viittomakielellä? Miksi näin ei? Joo, se on hyvä kysymys. Tätä samaa keskustelua käytiin silloin, kun projekti alkoi, niin hätäkeskuslaitoksen kanssa. Ja hätäkeskuslaitoksella itse asiassa on aika paljon palkattunakin, en tiedä onko sattumaa, mutta ihmisiä, jotka ovat jollain tulkin koulutus. Mutta heillä tämä videokanava ei ole semmoinen kanava, mitä he on niin kuin omissa järjestelmissä pystyvät tuottamaan. Näin ymmärsin, että kyse on siitä, eli tämmöinen tekniikka, eli siellä ei ole erikseen varattu tämmöisen videokanavalle resurssia. Ja sen takia tätä haluttiinkin lähteä tämmöisenä kokeiluna toteuttamaan. Eli Kela, joka jo muutenkin tuottaa etäpalvelua, niin meillä oli tulkit siihen. Ja siihen, mitä tulee tuohon tulkkien koulutukseen, niin hätäkeskuslaitoksen kanssa kyllä tosiaan koulutusta käytiin, eli hätäkeskustulkit ovat käyneet hätäkeskuslaitoksen antamana semmoista peruskoulutusta, että minkälaisia tilanteita voi tulla. Ja kyllä tämä meitä itseäkin jännitti aluksi aika paljonkin, että minkälaisia tilanteita saattaa tulla, ja tässä tulkkihan on aivan erityisasemassa, koska se hätäkeskuspäivystäjä ei näe tilannetta, tulkki näkee tilanteen, ja siellä voi tulla kaikenlaista vastaan. Mutta toistaiseksi onneksi ei mitään sellaista ole tullut, mitä ei sitten tulkit olisivat voineet hoitaa. Aivan. Ja tässä on vielä sama henkilö jatkaa kysymystä, että kun käytetään Kelan etätulkkausohjelmaa, niin miksi sitä pitää käyttää, tätä Kelan ohjelmaa? Että onko se ehkä paras ohjelma vai olisiko mahdollista käyttää jotain muuta, hieman sujuvampaa? Esimerkiksi täällä on ehdotettu Shabla. Ja on toki muitakin ohjelmia, niin miksi ei voi käyttää, miksi pitää käyttää tätä Kelan nimenomaista etätulkkausohjelmaa? Joo, toivottavasti tuossa esityksessäkin tuli vähän niin, että tähän, kun Kela valikoituu tähän niin kuin palvelun tuottajaksi, niin ehtona oli se, että Kela ei joudu hankkimaan tätä kokeilua varten jotakin muuta, vaan käyttää sitä olemassa olevaa ohjelmistoa. Ja oma itsemmekin mielestä tämä ohjelmisto ei ole missään nimessä parasta tätä palvelua toteuttamaan. Ja kaupallisilla markkinoilla löytyy paljon nykyään erilaisia videokontaktisovelluksia, joilla tämä teknisesti todennäköisesti hoituisi paremminkin kuin mitä tämä nykyinen on. Että se on ihan kiistatonta. Mutta tämän kokeilun pohjana nimenomaan oli ehkä sitä, että testataan, miten tämmöinen palvelullisen hätäkeskuslaitoksen näkökulmasta sitten toimii. Ja siihen ehkä tämä videokontakti oli tavallaan riittävä. Mutta kuten sanottua, niin markkinoilta löytyy nykyään paljon erilaisia videokontaktioita, jotka toimisivat tässä varmasti ihan hyvin. Kelakin on kilpailuttamassa omaa puhelinjärjestelmäänsä, johon myöskin jatkossa sitten sisältyy erillinen videokanava, joka tulee sitten varmaan ratkaisemaan sitten tältä osalta sen asian. Hyvä. Tarkistan vielä, mitä kaikkia viestejä on tullut. Eli siellä on puheenvuoropyyntö. Hannele Ilomäki, ole hyvä. Eli Hannele Ilomäen puheenvuoro olisi tällä hetkellä hyvä siellä. Kuten tässä todettiin, niin he ovat saaneet koulutuksen hätäkeskuslaitoksen puolelta. Siellä, mä tiedän, että siellä on yksi tulkki, että todella miksi ei heitä voi käyttää, tai me tiedetään, että on viittomakielen taitoisia henkilöitä, joita voisi käyttää, tai että pelastuslaitoksen puolella niin me tiedetään, että kuinka paljon tehokkaampaa on, että on oma kielinen palvelu, voi omalla kielellä suoraan niin kuin, saada sitä palvelua. Jonkinlainen semmoinen keskitetty palvelu, että
hätäkeskuksen puolella, että olisi tavallaan semmoinen viittomakielinen kanava, ettei mikään etätulkauksen kautta, mutta jollain tavalla siis se, mitä yhdenvertaisuutta kuulevien ja kuurojen välillä niin kuin kuulosta riippumatta, että se olisi tavallaan keskitetty jollain tavalla tämä. En mielelläni käytä shaplaa, koska tuntuu, että puhelin täyttyy, kuulkaa, sovelluksista. Tähän tulee ihan oikeasti niin kuin väsymys. Nopea, suora linja hätäkeskukseen ilman, että minun tarvitsee ottaa yhteyttä tulkkiin tai etätulkkiin tai muuta, vaan viittomakielinen kanava. Ja yksi, mitä sitten toinen ajattelin tästä Kelan tulkkien käytöstä, niin kun mä ajattelin, että kaikilla tulkeilla ei välttämättä ole tämmöisessä tilanteessa, kun on hätä, niin riittävästi osaamista niin kuin sen jonkun puhelimen tai ruudun kautta niin kuin ottaa sitä viittomakieltä vastaan, kääntääkseen sen oikein ja korrektisti sinne hätäkeskuslaitokseen, koska ihminen saattaa olla hirveän sekaisin tässä hätätilanteessa, eli se vaikuttaa varmasti siihen kommunikaatioon. Eli millä tavalla varmistetaan tavallaan se, että tämän hätääntyneen ihmisen viittomakielinen viesti välittyy oikein ja korrektisti sinne hätäkeskuslaitokseen. Ja usein, jos ajatellaan hätätilanteita, niitähän tapahtuu yöllä hyvin usein, niin sitten tekstiviestin lähettäminen siinä tilanteessa on aika, se on oikeastaan liian kova pala, että ruvetaan niin kuin näpyttelemään jotain viestiä. Eli tavallaan se, että aina se, että rekisteröidyt uudestaan ja että olet siellä palvelussa varmasti ja voit lähettää viestin hätätilanteessa, niin tämmöisiä niin kuin uudelleen rekisteröitymisiä ei saisi olla, vaan palvelu pitäisi. Kiitos. Tuomas, haluatko vastata tähän äskeiseen tai näihin kysymyksiin ja kommentteihin vielä? Joo, ihan hyviä kommentteja ja tosiaan tämän kokeilun myötä niin hätäkeskuslaitos ja sisäministeriö, joka sitten viime kädessä rahoittaa hätäkeskuslaitosta, niin saa ihan hyviä kommentteja siitä, että miten palvelua voisi jatkossa tehdä. Ja siitähän oikeastaan kokeilut usein ovatkin, että haetaan mallia, joka sitten mahdollisesti toimisi tulevaisuudessa. Eli kokeilu 2023 loppuun asti, niin kysyisin, että mitä sen jälkeen tapahtuu? Eli mitä tapahtuu vuonna 2024 tällä saralla? No, se, mitä tällä hetkellä on tiedossa, niin tosiaan tuo hätäkeskuslaitoksen antama erillisrahoitus päättyy. Se, että mikä on sitten tulevaisuus, niin Ei varmasti kukaan tiedä ennen kuin sitten nuo budjettiesitykset sitten hallituksen esityksessä menet läpi, mutta jokainen on varmaan seurannut valtion budjettinäkymiä ja talousnäkymiä, ja eiväthän ne varsinaisesti kauhean ruusuisia niin kuin rahoitusten näkökulmasta ole. Eli mahdollista on, että kokeilun jatkamiselle tai kokeilun jatkoa ei tule, mutta siitä todennäköisesti kuullaan tässä vielä lähiaikoina. Sisäministeriö vastaa aika paljon sitten, tai vastaa oikeastaan pelkästään tämän budjetin rahoituksen esittämisestä, ja on ostanut sitten Kelalta palvelua siihen. Eli tästä on aika paljon kiinni, että riittääkö tähän rahat, ja minkälaisessa muodossa sitten tätä toteutetaan, jos rahaa on, niin onko sitten joku laajempi palvelu vai supiste tai jotakin muuta siltä väliltä, niin sen näyttää aika. Viiton vielä chatin puolelta kommentin. Siinä sanotaan, että hätäkeskuksen välitettyjen puhelujen määrä on aika pieni, 10-20 vuodessa, niin toivottavasti tämä ei sitten lannista ajattelemaan niin, että palvelun tarve on vähäinen, koska kuitenkin jokainen hätätilanne on sen kokijalle kriittinen. Että vaikka niitä on 10-20 ikään kuin vain, niin kyseessä on aina yksilöllinen ja hätätilanne. Ja se on ihan totta, ja tässä rinnallahan on koko ajan ollut myöskin 112-tekstiviestipalvelu, mikä tuossa käyttäjäkommentissakin tuli esille, niin sehän
toimii tuossa rinnalla, on toiminut koko ajan. Sitä käytetään myös toki, ettei kaikki kontaktit missään nimessä tulekaan tämän videopalvelun kautta. Aivan. Ja chatissa myös kommentoitiin ja keskusteltiin tästä tekstiviestistä, että toivottavasti sitten 2025 tähän tulisi muutos, että tämä RTT eli reaaliaikainen mahdollisuus, tekstisyöttömahdollisuus, eli tavallaan että se yhteys pysyisi koko ajan ja molemmat näkisi koko ajan, mitä toinen kirjoittaa. Eli saisi näkyviin heti sitten sen vastauksen. Niin, eli se on sitten 2025 tulossa, mutta siihen on toki vielä aikaa ja sitä pitää odotella. Että se perinteinen tekstiviesti on niin jäykkä, että lähetät viestisi ja joudut odottamaan hyvinkin pitkää sitä vastausta. Niin tähän on tulossa muutoksia ja paljon on tietenkin vielä tehtävää ja kehitettävää. Haluatko Tuomas vielä sanoa jotain tähän loppuun? No, kiitos, että sain tulla esittämään projektin kuulumisia ja kokeilun kuulumisia. Ja kiitos oikein hyvistä kysymyksistä ja ehdotuksista. Ihan varmasti nämä ovat semmoisia, mitä kaikki nyt miettii, käyttäjät ja sitten myöskin maksajat, jotka sitten rahoittaa palvelua, niin paljon mietittävää. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos paljon sinulle. Ja jos voit vielä sitten silmäillä tuota chattia ja katsoa, jos siellä on joku kysymys ja kommentti, johon voit vielä siellä kommentoida kirjoittamalla, niin olisi hienoa. Kiitos paljon. Kiitos. No niin, olemme hieman kirineet aikataulua kiinni. Ollaan enää minuutti jäljessä aikataulusta. Ja viimeinen osuus alkaa yhteenvedon muodossa. Eli tässä oli kolme eri aihetta ja osuutta. Niin nämä kaikki yhteen vetää pohdiskellen Markku Jokinen. Ole hyvä. Hienoa. Valaistus ei nyt ehkä ole ihan optimaali. Hyvä, kiitoksia Netta tästä puheenvuorosta. Erittäin vilkasta keskustelua, todella hyödyllinen iltapäivä. Minun pitäisi nyt tehdä yhteenveto. Tämä on aika haastavaa. Tai no, otetaan muutama askel taaksepäin. Eli yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon toteutumisen esteet meille suomalaisille viittomakielisille, niin näitä ongelmia on edelleen. Aha. Tekniikka pyytää, että siirtäisi kameraa vähän kauemmas. Joo. Netta avauksessa puhui tiedonsaannista. Ja se on ollut tämän illan aihe. Ja tänään on keskitytty tiedonsaannista, joka on äärimmäisen laaja kokonaisuus, niin kolmeen osa-alueeseen, Yleisradion tuottamiin viittomakielisiin palveluihin, on ne sitten viittomakielisiä ohjelmia tai tulkattuja. Sen lisäksi PPP-palveluiden ja niiden tilanne, jota mietittiin, että mikä on sen tarve tulevaisuudessa, sekä 112-kokeilu, eli kolme osa-aluetta, joihin olemme keskittyneet. Erittäin hyviä kokemuspuheenvuoroja, kysymyksiä ja kommenttia ja todella aitoa kokemusta siitä, että millä tavalla palvelut tällä hetkellä toteuttavat yhdenvertaisuutta. Ja sitähän se ei tee. Eli palveluiden tulee toimia 24/7. Tämähän on tämä ensimmäinen viesti. Sekä 112 että TPP eivät sitä vielä siitä näkökulmasta toteuta yhdenvertaisuutta. Mutta yksi iso ongelma on se, että oikeus asioida ja saada tietoa omalla äidinkielellä, on se sitten suomalainen tai suomenruotsalainen viittomakieli, ei toteudu. Eli aina joutuu miettimään, että ehkä sitten yrittää tekstin kautta tai ei omalla äidinkielellään tai jollain muulla tavalla olla yhteydessä tai saada palvelua. Eli kielelliset oikeudet, oikeus saada tietoa omalla kielellä,
Niin tähän siis tämä tiedonsaanti, se sisältää sen ajatuksen, että sä saat sen omalla äidinkielellä. Ja jos se ei toteudu, niin omien oikeuksien toteutuminen jää vajanaiseksi. Ja viranomaisten ja niin kun velvollisuutena on toteuttaa tätä yhdenvertaisuutta myös tästä kielellisen oikeuksien näkökulmasta. Eli kuten Netta tuossa alussa mainitsi, niin puhui nimenomaan tiedonsaannista. Okei. Se on aina paras, kun sä saat sen omalla äidinkielellä. Ja sitten meillä on oikeus jakaa sitä tietoa eteenpäin. Tämä kuuluu kielellisiin oikeuksiin. Tämä on hirveän tärkeä niin kuin näkökulma, että oikeus saada tietoa ja oikeus jakaa ja levittää tietoa omalla kielellä. Jos tiedonsaanti omalla äidinkielellä ei toteudu, niin sehän merkitsee elämänlaadun turvallisuuden huononemista. Ja sen merkitsee, että pystyt osallistumaan ja vaikuttamaan esimerkiksi poliittisiin oikeuksiin paljon vähemmän. Jos et saa tietoa esimerkiksi vaaleista omalla äidinkielellä, niin ihmiset eivät ole niin aktiivisia lähtemään äänestämään. Aivan yksi yhteen, hyvin yksinkertainen niin kuin ketju tässä näin. Eli tiedon saanti omalla kielellä vaikuttaa suoraan muiden oikeuksien, ihmisoikeuksien toteutumiseen. Eli meillä on erittäin paljon kehitettävää tällä saralla Suomessa. No, tämän illan kolme aihetta. Niin Yleisradion puolella tuntuu, että ihan valtavan positiivista on tämä ohjelman tuntimäärien lisääntyminen, ja totta kai se lisää meidän tyytyväisyyttä. Kehittämiskohteita löytyi lastenohjelmien, suomenruotsalaisen viittomakielen ohjelmien lisäämisen puolella, mutta Ylen puolella oli paljon semmoista positiivista kehitystä. Tyytyväisyys on lisääntynyt ja ennen kaikkea tämä osallistava yhteistyö ja osallistavat yhteistyömenetelmät Yleisradiossa ovat lisääntyneet, mutta haasteena on kyllä todellakin tämä suomenruotsalaisen vähemmistön omakielisten ohjelmien tuottaminen. Sitten TPP. Voi. Eli tämänhetkinen tilanne hän on se, että ohjelma-alusta on vanhentumassa ja suurin osa ongelmistahan liittyy siihen rahoitukseen. Eli valtio ei riittävästi rahoita tätä palvelumuotoa. Vakka Suomen puhelin on saanut sen rahan toteuttaakseen palvelua. Eli se ei ole muistakaan heidän vikansa, että palvelua ei pysty tuottamaan 24/7, vaan se on valtion puolelta ongelma, juontaa siihen rahoituksen pienuuteen. Jos rahoitus olisi riittävä, Vakka-Suomen puhelin kyllä toteuttaisi sitä 24/7H. Eli nyt koko tämä TPP-kokonaisuus, kuten Marika Rönnberg puheenvuorossaan toi esiin, niin on nimenomaan nyt kehittämisvaiheessa. Tämä ministeriön perustama työryhmä, niin siellä on pohdittu, että kun on erilaisia teknisiä ratkaisuja, chatteja ja muita, eli millä tavalla niin kun, voitaisiin saada esimerkiksi viittomakieli näihin erilaisiin tekstipohjaisiinkin palveluihin ja muihin, eli semmoinen kehittämisnäkökulma. Eli ministeriö, ja tässä on tietysti ollut vähän niin kuin kissahänä vetoa, että kuuluuko se STM:lle vai liikenne- ja viestintäministeriölle, mutta kun tämä ei pelkästään yhden ministeriön asia, vaan tähän tarvitaan myös muut viranomaistahot ja laitokset mukaan toteuttamaan, että tässä ensinnäkin olisi 24/7H. Ja kuten Marika sanoi, meillä on ihan hirvittävän vähän aikaa. Ilmeisesti ensi vuonna, jos me saadaan nyt vielä TPP:lle rahoitusta, niin vuosi aikaa miettiä koko tämän alustan uudelleen niin kuin, rakentamista ja miten eri kanavissa, miten eri niin kuin alustoille ja myös muistetaan kuulonäkövammaiset myös heille sopivana palvelumuotona. Ja niin, että se palvelu olisi turvattu valtakunnallisesti ja meillä olisi oikeus ottaa niin kuin, myös tekstipuhelin palvelun kautta yhteyttä viranomaisia toisinpäin. Sitten Kelan edustaja Tuomas Sola on vastannut tästä hätäkeskuslaitoksen kanssa tehtävästä kokeilusta ja projektista, ja me tiedetään, että se päättyy nyt joulukuun lopussa. Niin me oltiin toivottu, että sisäasiainministeri Ranta, niin olisimme päässeet häntä tapaamaan. Koska hallitusohjelmassahan puhutaan hätäkeskuslaitoksen palveluiden kehittämisestä, niin me ollaan yritetty saada tapaaminen. Nyt on kiire, kokeilu on päättymässä, mutta sitten vastaus oli, että vasta tammikuussa aikaisintaan
järjestyy tapaaminen. Ja me yritettiin hänen avustajansa kautta niin kuin aikaistaa tätä, koska palvelu on päättymässä. Mutta sieltä hirveän itsepäisesti ja itsepintaisesti vastattiin, että ministeri ottaa aikaisinta tammikuussa vastaan. Eli nyt me järjestöjen edustajat ollaan tapaamassa ministeri Rantan, ja koska hätäkeskuslaitos todellakin on siellä hallitusohjelmassa, perustuslaki määrittelee sen tietyllä tavalla, ja se nyt sen kehittämisestä on kyse, niin me toivotaan, että me saadaan nyt tämä meidän viesti läpi tässä tapaamisessa. Mä katson hiukan, Netta istuu tuossa mun vieressähän kelloa katsoo. Mutta yhdenvertaisuuden toteutuminen on edelleen kaukana. Rahoituksen aiheuttamat ongelmat, eli kuten Sola totesi, että on huoli, että budjetti ei riitä, mutta me olemme sitä mieltä, että henkeen ja turvallisuuteen kohdistuviin palveluja ei, niissä ei voida tehdä säästöjä, eli ei, budjettiin ei voi vedota. Meidän tulee taistella näistä oikeuksista. Ja se, että omakielinen tiedon saanti, omakieliset vaikuttamismahdollisuudet, niin näiden kautta ihmisoikeuksien toteutuminen täytyy olla paremmalla tolalla. Me emme lannistu, me jatkamme yhteistyötä ja ajamme meidän asiaamme. Siinä olikin hyvä yhteenveto jo tästä illasta, ja tämän aiheen käsittelyhän ei pääty tähän, vaan se jatkuu eri tavoin. Esimerkiksi puhuttiin siitä asiakasraadista, joka liittyy TPP, niin osallistukaa ihmeessä mukaan. Mitäs muita oli tulossa, kehittämissuunnitelmia, raateja ynnä muita, niin teidän aktiivisuushan siinä ratkaisee, eli osallistukaa tällaisiin mukaan, vaikka näitä samoja aiheita täytyy toistaa, mutta jonain päivänä uskon, että meidän asiamme menee läpi ja saamme ne palvelut, joita tarvitsemme. Nyt voimme pikkuhiljaa päättää tämän webinaaria, kiittää tästä illasta, kiitän puhujia, keskusteluja. Se oli aktiivista, eli iso kiitos teille kaikille, jotka osallistuitte tähän Zoom-lähetykseen. Ja automaattisesti saatte sähköpostiin ja sitten palautekyselylomakkeen, niin toivomme hartaasti, että vastaatte siihen, mikä oli hyvää, mikä ei niin hyvää. Antakaa palautetta. Kiitos kaikille.